Täyssähköautot ja sähköautot muutenkin niin eivät ole mikään uusi keksintö, siis 1800-luvun keksinnöstä on kysymys, mutta sitten polttomoottori jyräsi sähköautot monestakin syystä, eli niistä voisi puhua vaikka 45 minuuttia, mutta lyhyesti siis polttomoottoriautot tulivat tämmöiseksi niin kuin helppokäyttöisiksi sen ansiosta, kun tuli esimerkiksi automaattinen sytytysennakon säätö ja sitten sähköstartti oli kanssa hyvä tämmöinen keksintö siihen 1900-luvun alussa tavallista polttomoottoriautoista tuli niin kuin tavalliselle ihmiselle mukavia käyttöpelejä, ja kun öljyä sai halvalla pumpattua maasta, tiet paranivat. Silloin 1800-luvun lopulla se sähköauton, silloin jo niiden ominaisuus eli lyhyt toimintamatka, ei se ollut mikään ongelma, kun ei ollut kunnon teitäkään, niillä ajeltiin lähinnä kaupungissa, mutta sitten kun tieverkko parani, auton käyttö muutenkin yleistyi, niin sitten oli merkitystä tällä, että sillä autolla pystyi ajamaan satoja kilometrejä tuosta vaan. Asia, mitä harvemmin tulee ajatelleeksi, on sitten se, että polttoainettahan oli helppo jaella, eli ei ollut mitenkään itsestäänselvää 1900-luvun alussa, että kaikkialla on sähköä saatavilla. Polttoainetta pystyi kuljettamaan ja jakelemaan missä tahansa. Sähköä oli lähinnä kaupungeissa, jos sielläkään. No, mennään vuoteen 2015, eli 8 vuotta taaksepäin. Silloinkaan sähköautot eivät olleet vielä mikään yleinen juttu, eli 2010-luvun alussa tuli markkinoille ensimmäisiä tällaisia nykyaikaisia sähköautoja, joissa oli litium-ioniakku. Ja koko vuonna 2015 ensin rekisteröitiin 243 täyssähköautoa. Malleja oli tarjolla 5 silloin, nykyään on useita kymmeniä ja sitten vielä eri akkukoot siihen päälle, eli ei ollut hirveästi valinnanvaraa, jos mieli sähköauton rattiin, ja hinnat oli kovia. Halvimmat maksoi 40 ja jotain tuhatta, ja sitten jos halusi sellaisen auton, jolla pääsee esimerkiksi Helsingistä Turkuun pysähtymättä välillä lataamaan, niin piti ostaa noin 100 000 euron hintainen Tesla Model S, ja sekin oli se yksi mallivaihtoehto. Muuten piti ajella varovasti Saloon, ei ihan moottoritienopeutta, mutta varovasti semmoista reilun 100 vauhtia piti ajaa Saloon ja ladata siellä pikalaturilla. Pikalataus kesti 20 minuuttia ja sitten perille Turkuun. Eli nykyään jo edullisemmilla täyssähköautoilla voi ajaa nämä niin kuin keskeiset valtaväylät etelässä kaupungista kaupunkiin ilman turhia latauspysähdyksiä. Ja niin kahvipöytäkeskusteluissa kuin ihan mediassakin sähköautoihin suhtauduttiin usein vitsinä, että ihan tommonen, mikä oli ihan perusteltuakin, että jos ei nyt autolla pysty ajamaan Helsingistä Tampereelle pysähtymättä välillä, niin kyllähän se vähän vitsikästä onkin. Mutta siitä kehityttiin sitten pikkuhiljaa, eli jos mennään tähän vuoteen, niin tällä hetkellä jo yli puolet uusista henkilöautoista on töpseliautoja, eli noin 1/3 täyssähköautoja, 1/5 ladattavia hybridejä, ja käytettynä tulee myös maahan sähköautoja, eli siellä vaan nuo osuudet menee toisinpäin, eli 1/3 on niitä ladattavia hybridejä ja sitten 20% on täyssähköautoja, mutta pelkistä noista ensirekisteröintitilastoista ei näe sitä yleistymistä, koska näitä tuodaan myös käytettynä maahan. Kaupunkibusseista uusista enemmistö on sähköautoja. Kilpailutuksissa on käynyt jopa niin, että kun kaupunki on edellyttänyt, että pitää olla niin ja niin paljon sähköautoja, niin tarjoaja onkin sanonut, että laitetaan enemmän tai laitetaan kaikki, koska se tulee ihan jo bisnesnäkökulmasta halvemmaksi ajaa sähköbussilla kuin dieselbussilla. Pääsyy on energiatehokkuus, eli energiaa kuluu vähemmän. Sitten ihan uutena juttuna sähkökuorma-autot. Viime vuonna oli vasta reilu 10 rekisterissä Suomessa, mutta malleja tulee. Tämä on ehkä se, missä on tällä hetkellä kovin tämmöinen niin kuin vihaan sanaa pöhinä, mutta kovin pöhinä käynnissä. Eli sähkökuorma-autoja kehitetään kilpaa myös niin kuin pitkälle matkalle, eli
en ole lainkaan yllättynyt, jos muutaman vuoden päästä tulee jo pitkän matkan rekkoja täyssähköisinä. Ja vetyrekat on kanssa toinen, mitä kehitetään paljon tällä hetkellä. No, jos ajatellaan tulevaisuutta, niin mennään seuraavaan äänestykseen, eli seuraava autoni löytyy taas sieltä viestiseina.fi kautta Helins. Seuraava autoni on todennäköisesti, eli jos äsken oli nämä nykyisten autojen tilanne, siellä 10% täyssähköautoja, niin miten auton vaihtaminen sitten? Katsotaan taas reaaliaikaisesti tuloksia. Nyt siellä on vasta muutama ääni, niin odotellaan, eli ihan rauhassa. Rauhassa saatte äänestää. Katsotaan, pysyykö tuo palkki vai lähteekö laskemaan, mutta täyssähkö jyrää siellä tällä hetkellä. Eli aika moni, jos on tehty näitä kyselyjä autoalalla, että millaisen auton aikoo ostaa seuraavaksi, niin moni on sitä täyssähköautoa tai vähintään ladattavaa hybridiä ostamassa. Ja minkä takia esimerkiksi hybriditekniikka lyö läpi muissakin kuin tämmöisissä ladattavissa autoissa, niin yksinkertainen syy on, että verotus menee päästöpohjaisesti, eli lasketaan niitä grammoja per kilometri, mitä autossa tulee päästöjä, ja polttomoottorista pystyy nimenomaan hybriditekniikalla, vaikkei sitä autoa voisi ladata yhtään mistään, niin polttomoottorista pystyy hybriditekniikalla litistämään hyötysuhdetta lisää käyttämällä sitä polttomoottoria sillä optimaalisen kuormituksen alueella, jolloin saadaan autovero matalammaksi ja tätä kautta sitten auton hintaa alemmaksi. Eli sinne kannattaa laittaa se sähkömoottori, vaikkei sitä verkosta ladattaisikaan. Mutta siellä nyt rupeaa olemaan varmaan ne, jotka aikovat äänestää, niin ovat todennäköisesti äänestäneet. Eli täyssähköauto 40%, plug-in hybridi reilu 30%, noin kolmasosa. Eli hyvin monella seuraava auto on tällainen ladattava auto. Ja sitten en ole hankkimassa autoa 17%. Se on tietenkin se päästöttömin vaihtoehto, jos kulkee fillarilla tai sähköpotkulaudalla tai kävellen tai millä ikinä kulkeekin. Tai sitten meillähän on kaikkia uusia liikkumispalveluja, eli voidaan myös vuokrata auto tai käyttää yhteiskäyttöautoa. Mutta seminaarin aiheena on, että millä Suomi liikkuu 2030. Ja tämä onkin vaikea kysymys, ja tätä on vaikea aina, kun mennään tulevaisuuden ennustamiseen, niin vaikea arvailla. Tietenkin meillä on systemaattisia menetelmiä tulevaisuuden ennustamiseen, mutta ne ennusteet menee helposti pieleen. Esimerkiksi jos mennään vuosikymmeniä taaksepäin tieteiskirjallisuuteen ja ihan niin kuin heidän visioihinsa, jotka ammatikseen yrittävät ennustaa tulevaisuutta, niin lentävät autothan oli semmoinen, mitä monellakin vuosikymmenellä on ajateltu, että pian ne tulevat. Okei, teknisesti mahdollinen, nyt jo pystytään valmistamaan lentäviä autoja ja on prototyyppejä markkinoilla tai käytössä, mutta ei niistä massojen tuotetta ole tullut useammastakaan syystä, mitä voidaan kohta keskustella. Mutta sen sijaan meille on tullut kaikkea muuta jännää, kuten esimerkiksi internet. En minä olisi 90-luvulla ajatellut, että niin kuin kamera ja GPS-laite ja muistikirja ja tietokone mahtuu tämmöiseen vekottimeen, joka käytännössä kaikilla on varaa ostaa taskuunsa. Ja tällä voi sitten olla yhteydessä, olipa sitten Argentiinassa tai Yhdysvalloissa tai Suomessa, niin voi käytännössä ilmaiseksi tietenkin. Paikallinen SIM-kortti pitää ostaa, mutta käytännössä ilmaiseksi voi soittaa mihin päin maailmaa tahansa tai lähes ilmaiseksi. Ei tarvitse enää soitella kalliita vastapuheluja hotellista kotiin niin kuin 90-luvulla. Eli moni asia mullistuu, mitä ei ole äkkiä ajatellutkaan, mutta millä liikutaan 2030-luvulla, sitä pohditaan kohta. Muutama lukema tuohon taustaksi. Eli mikä on mahdollistanut tämän, että niistä 243 sähköautosta on tultu vähän erilaisiin lukemiin niin, että nykyään niitä rekisteröidään jo pelkästään kuukaudessa 1000 kappaletta tai enemmän.
Akkujen hinta on laskenut, no miksi? Tuotantomäärät ovat kasvaneet ja tuotantotekniikka on kehittynyt, eli näissä pätee samat suurtuotannon skaalaedut kuin melkein missä tahansa, että ihan niin kuin kännyköitä 80-luvun lopulla myytiin lähinnä isojen pörssiyhtiöiden johtajille, niin siitä ne pikkuhiljaa sitten levisivät, tai pikkuhiljaa alle 10 vuodessa niistä tuli jokaisen niin kuin sanotaan toisella asteella opiskelevan taskussa olevia kapineita. 97 jouluna muistan, kun kaikki sai joululahjaksi kännykän. Olin silloin itse lukiossa. Ja ikuisestihan siinä on tällainen laskeva käänteinen eksponenttikäyrä, niin ikuisestihan tuo ei voi laskea, koska siellä tulee raaka-aineiden hinta vastaan, ja tuossa 2022 sitten nämä logistiikkakriisiä ja muuta, mikä tuohon vaikutti, ja sitten myöskin tämä, että kun kysyntä kasvaa, niin silloin raaka-aineiden hinnat eivät sitten laske, eli sen takia se on tuohon juuttunut, mutta on saatu edullisempia sähköautoja. Tuossa on siis kennojen hinta ja koko akkupaketin hinta on sitten tuo vaaleampi osa tuosta palkista, mitä maksaa akkukapasiteetti tällä hetkellä. Ja sitten kun katsotaan toisinpäin, siellä on, jos äsken meillä oli laskeva eksponenttikäyrä, niin nyt on sitten nouseva, eli autojen määrä on kasvanut, eli tuossa on ei myyntimäärä, vaan liikenteessä olevien sähköautojen määrä. Eli siellä on eri puolilta maailmaa. Kiinassa on ylivoimaisesti eniten, no siellä on ihmisiäkin paljon, ja sitten on Yhdysvaltojen ja Euroopan lukemat, mutta siinä nähdään nouseva eksponenttikäyrä, ja ei tuolla absoluuttisesti suurista lukemista ei kuitenkaan vielä puhuta, koska maailmassa on reilu miljardi, riippuu mitä lähdettä katsotaan, mutta on reilu miljardi henkilöautoa, ja nyt tuosta noin 30 miljoonaa eli 3% on sähköautoja. Tuossa on siis ladattavat hybridit ja täyssähköautot mukana tuossa käyrässä. Mutta suunta on aika selvä. Minkä takia sähköautoja tulee joka tuutista, niin siihen on muutama pääsyy, eli tekniikan hinta laskee, kun uutta tekniikkaa ihmiset ottaa käyttöön. 2015 sähköautoja ei ollut juuri kenelläkään, mutta tällä hetkellä lähes jokainen tuntee jonkun, jolla on sähköauto. Eli ensin sähköauto on tuntemattomia, sitten jonkun kaverin kaverilla on sähköauto, sitten siitä saadaan jotain kokemuksia, käydään koeajolla ja innostutaan ehkä itsekin ostamaan. Eli uusien autojen ostajista jo noin puolet valitsee joko ladattavan hybridin tai täyssähköauton. Päästörajoitukset tiukkenee koko ajan, eli ei pelkästään niin kuin tämä, että paljonko saa tulla hiilidioksidipäästöjä, vaan myöskin nämä, että miten pakokaasuja puhdistetaan. Esimerkiksi pienet dieselautot on kadonneet kokonaan uusien autojen markkinoilta, koska se pakokaasujen puhdistusjärjestelmä on yksinkertaisesti niin kallis, että ei ole enää järkevää tehdä vähän yli 10 tonnin hintaisia dieselautoja. Miksi sähköauto on hyvä tuote, niin se tekninen etu tulee siitä, että hyötysuhde on moninkertainen polttomoottoriin verrattuna. Polttomoottorissa, jos katsoo oppikirjasta, niin hyötysuhde on 30% tai vähän päälle, mutta sitten käytännön ajossa, mitä on esimerkiksi autolehdissä tehty testejä, niin pakkasellakin voi olla esimerkiksi 10%, tai hybriditekniikalla päästään lähemmäs 30%. Siinä käytössä, missä polttomoottoria käytetään, niin hyötysuhde jää hyvin pieneksi. Sähköautolla puhutaan 60% tai jopa suuremmista lukemista. Talvella sitä eroa tasaa sitten tämä, että mistä otetaan ohjaamon lämmitysenergia. Polttomoottorissa voidaan ottaa hukkalämmöstä ja sähköautossa se on pakko ottaa sieltä akulta ja ehkä hyödyntää ilmalämpöpumppua siinä samalla. Minkä takia kaikki eivät osta täyssähköautoja uusina autoina, niin korkea hankintahinta on se suurin este. Se on aika itsestäänselvyys, että jos samanlaisen automaattivaihteisen polttomoottoriauton saa 30 000, niin sähköauto on sitten vastaavilla ominaisuuksilla 40 000. Näin karkeasti, riippuu sitten mallista. Eli sähköautossa tulee tavallaan kaupan päälle se, että ei ole erillistä
vaihteistoa ei tarvita, niin pitää verrata siihen automaattivaihteisen hintaan, mutta 10 tonnin hintaisia, mitä halvin bensiiniauto, mitä myydään, niin maksaa noin 10 tonnin tai vähän yli, niin siihen hintaluokkaan on vielä hakemista juuri sen akun korkean hinnan takia. Sitten vaikka raha ei olisi ongelma sähköauton ostamiseen jollekin, niin sitten se voi olla, että yölatausmahdollisuus puuttuu. Eli jos taloyhtiössä suhtaudutaan nihkeästi latausjärjestelmiin tai sitten asuu kaupungin keskustassa, missä ei ole omaa pysäköintipaikkaa, vaan pitää käyttää kadunvarsipysäköintiä, niin siellä ei sitten välttämättä pysty niin kätevästi sähköautoilemaan tai joutuu aina miettimään, että lataa se jossain ruokakaupassa. Ja tuossa on sitten pääsemme viimeiseen äänestykseen, eli kyllä vai ei, saan ladattua sähköautoni helposti kotona, tai sitten jos ei ole vielä sähköautoa tai ei, vaikka ei aikoisi autoa ostaakaan, niin saisitko sen latautumaan yöllä helposti, eli onko jo taloyhtiössä latauslaitteet? Omakotitalossahan asia on helppo, tilaa vaan sähköasentajalta latausaseman tai käyttää autotallin voimavirtapistorasiaa tai sukopistorasiaa, kunhan sen tekee turvallisesti. Mutta tuossa noin menee aika lailla 50-50 näyttää menevän äänet, että saako ladattua helposti vaiko eikö. Ja sähköauton se ylivoimainen helppoustekijä on juurikin tämä, että siinä on ideaalimaailmassa akku on aina joka aamu täysi, tankki on joka aamu täysi, eli ei tarvitse erikseen sitä käydä missään lataamassa, paitsi sitten pitkillä lomareissuilla tai työreissuilla. Mutta tuossa on selvä este, jos puolet ei saa sitä yöllä latautumaan, niin sitten joutuu miettimään, että ai niin, mun pitää tämä auto käydä lataamassa, pitää valita ruokakauppa sen perusteella, missä on latauspiste, mielellään ruuhkaton sellainen. Tasan 50 ja 50 näköjään menivät äänet tuolla, eli paljon on vielä tehtävää. Se ei ole pelkästään se auto, vaan myös latausinfrastruktuuri. Siirrytään sitten paneelikeskusteluun, ettei mene kokonaan allekirjoittaneen yksin puheluksi. Eli lähdetään liikkeelle kysymyksellä. Jos verrataan 2010-luvun alkua ja nykytilaa, te olette kaikki seuranneet sähköisen liikenteen kehittymistä hyvin kauan, joko päätoimittajan roolissa tai opettajan tai tuotekehittäjän tai tutkijan roolissa. Olette seuranneet sähköisen liikenteen kehittymistä pitkään. Ja nyt jos verrataan 2010-luvun alkua ja nykytilaa, niin mikä on ollut itsellesi suurin yllätys tässä sähköistymiskehityksessä? Mä voisin oikeastaan ehkä aloittaa itselleni. Voisin sanoa, että tälle ensimmäinen fiilis on se, että kuinka nopeasti OEM:t lähtivät kehittämään omia tuotantolinjoja sitten kuitenkin. Et siinä oli hetken aikaa semmoista, että katsellaan, että mitä tulee. Toyota veikkasi yhtä hevosta ja sitten jenkit en tiedä, että onko isot firmat lähtenyt vieläkään, no nyt rupeaa olemaan. Mutta sitten isot saksalaiset teki aika nopean muutoksen siinä, että ne teki sen laskelman ja lähtivät isolla niin kuin iso pyörä lähti pyörimään siinä. Ja pitkälti niin kuin Teslan varmaan kiittäminen siinä, että oli se driveri siinä alussa. Ja niin kuin yleinen asenneilmapiirin muutos sit kuitenkin loppujen lopuksi on ollut aika nopea. Et se mikä on ehkä vähän yllättänyt on se, että infra on tullut niin hitaasti perässä kuitenkin loppujen lopuksi. Kiitos. Voisi ottaa ehkä niin kuin vähän laajentaa sitä näkökulmaa. Musta niin kuin ehkä tuossa 10 vuotta sitten puhuttiin niin kuin sähköistymistä, puhuttiin sitten tuommoisista itseohjautuvista, siis autonomisesta liikenteestä. Ja niin kuin silloin musta ne oli niin kuin vähän samalla viivalla, että kumpi lähtee tai että miten kehitys lähtee menee. Ja kyllä siinä, niin kuin, jos siinä vertailussahan niin kuin sähköistyminen on mennyt niin kuin ihan hirmuloikkaa eteenpäin ja me puhutaan niin kuin isoista volyymeista, mutta sen sijaan niin kuin ne odotukset, mitä liittyy siihen niin kuin itseohjautuvaan, niin jolta totta kai me on menty semmoista asteittaista etenemistä, mutta että semmoinen itseohjautuva auto on niin kuin musta vielä edelleen pikemminkin visio kuin se, että se alkaa olla niin kuin realiteetti. Ja se, mitä Oskar sanoi, niin musta pitää kyllä paikkansa, mutta sitten jolta ollaan niin kuin musta edelleen, niin kuin tämä keskustelu menee ja niin kuin volyymeja tulee, mutta edelleen mä ajattelin, että se niin kuin holistic-tyyppisesti me ollaan
lähestymässä sitä hetkeä, että se alkaa, niin kuin se volyymit alkaa kasvaa räjähdysmäisesti. Ja sitten tullaan kysymykseen, että pystyykö niin kuin valmistajat ja koko tämä arvoketju niin kuin pysyä perässä ja tuottaa riittävän määrän sitä niin kuin, autoja siis markkinoille. Kiitos. Tuohon vaikka lisää, niin muutos on ollut nopea. Tietysti 10 vuotta on isossa kuvassa kuitenkin lyhyt aika, mutta siitä huolimatta niin ehkä se on kuitenkin vähän yllättänyt se, että miten paljon aikaa vie sen niin kuin ison teollisen muutoksen aikaansaaminen. Että siellä käytännössä rakennetaan nyt ihan uutta teollisuuden alaa. Siellä on niin kuin akkuteollisuus, varsinkin Euroopassa. Me oltiin aivan nollapisteessä käytännössä vielä 10 vuotta sitten. Nyt tässä on tehty niin kuin sekä Suomessa että ehkä erityisesti Euroopassa niin kuin todella määrätietoisia strategisia teollisuuspoliittisia valintoja ja yritetty kääntää sitä niin kuin isoa kuvaa, että me saadaan, tässähän muuttuu arvoketju, kun autojen käyttövoima ja voimalinja mennään polttomoottorista, mikä on perinteisesti isojen eurooppalaisten autonvalmistajien ydinosaamista. Ja nyt yhtäkkiä sitten sinne tuleekin sähkömoottori, paljon kompaktimpi. Ja sitten on akku, jolla on tosi iso osa siitä arvosta ja hinnasta myös autossa ja muuta. Ja Eurooppa huomasikin, että eihän meillä ole teollisuutta, ei meillä valmisteta akkuja, yli 90% tulee Aasiasta. Niin kuin tämä tämmöinen ison laivan kääntäminen vie tosi paljon aikaa. Ja se oikeastaan näkyy samalla siinä, että vaikka siinä on tavallaan kaksi puolta, että niin kuin tämä niin kuin kuluttajasegmentti on toisaalta, voi kyllä sanoa, että siellä on ne aikaiset omaksujat on ollut tosi nopeita, että siellä on niin kuin riittävästi kuluttajia, jotka lähtee sähköautoihin. Mutta sitten se massamuutos kuitenkin vie tosi paljon aikaa, koska se pitää tapahtua niin monella eri rintamalla, että se ei riitä se, että meillä on vaikka 5 miljoonasta suomalaisesta 1 miljoona on valmis ostaa sen sähköauton, kun niitä pitää saada kaupoista, pitää saada latauslaitteita, pitää saada ne kiinteistöjen sähkönsyötöt uusittua tai julkista latausinfraa ja muuta. Että siellä on niin paljon, tai kaupunkisuunnittelu. Toi sähköbussikuva oli ihan mielenkiintoinen tuossa. Me lähdettiin 2010 juuri suurin piirtein niin kuin tekee HSL, eli Helsingin seudun liikenteen kanssa uutta strategiaa siihen, että miten puhdistetaan joukkoliikenne. Ja nyt 13 vuotta myöhemmin, niin nyt se on lähtenyt liikkeelle. Mutta siinä on tosi pitkät ne itämisajat sitten kuitenkin, kun katsotaan, että vaikka periaatteessa teknologia on valmista, mutta kun se pitää skaalata joka alueella, niin tavallaan se on mennyt nopeasti, mutta sitten kuitenkin ehkä yllättää vähän se, että siinä on niin paljon tekemistä. Mä otan vähän tuohon autonomisiin ajoneuvoihin kiinni, koska siinä on semmoinen mielenkiintoinen kulma, että no, jos autonomista tai niin itsestään ajavaa liikennettä ajatellaan, niin siellähän skouppi on jossain vuodessa 2075 tai mitä onkaan niin täysautomaattisen liikenteen niin ministeriöltä aikoina. Mutta siinä on se niin regulaatiopuoli kanssa sitten tulee, että meillähän on niin sähköajoneuvoja on toisaalta työntänyt se regulaatio eteenpäin, kun taas sitten robottiliikenteen niin sen jo ihan filosofia ja paradigman muutoksen kautta, niin se regulaatio täytyy rakentaa uudestaan ja meidän täytyy tähän tavallaan tehdä niin rinnakkaisregulaatiota. Silleenhän nuo sähköajoneuvot on ollut helppo muutos, koska se on niin se olemassa oleva ympäristö on ollut vastaanottavainen latausinfraa lukuun ottamatta ja sitten arvoketju ehkä niin kuin pientä kasvukipua, mutta jännä nosto, tai hyvä nosto toi autonomista ajoneuvot, että tosiaan siinä pohdittiin, että miten menee. Mutta siinä on toki sitten kaikki autonomista ajoneuvot todennäköisesti tulee olemaan kuitenkin sähköisiä, niin sitten siinä on lisätty kompleksisuuskerros siitä autonomiasta. Tässä voisi ottaa kiinni oikeastaan tuohon, mitä Mikko sanoi, niin kuin ehkä nyt ei suurin yllätys, mutta iso yllätys kuitenkin se, että kuka tahansa meistä voi olla mitä tahansa mieltä EUsta, mutta mun mielestä se, kuinka määrätietoisesti ja systemaattisesti EU on lähtenyt synnyttää niin kuin akkuteollisuutta Eurooppaan, niin se on ollut ihan poikkeuksellinen niin kuin toiminta ja siinä on niin kuin tehty tosi paljon asioita ja siis mun oman ymmärryksen mukaan se palautuu siis suurten autoteollisuusmaiden eli Saksan ja Ranskan huoleen. Että ihan niin kuin autoteollisuuden työpaikoista ja koko sitä auton arvosta, jossa sanotaan, että 40% auton arvosta on akussa. Jos mennään tilanteeseen, että nämä joudutaan kaikki akut tuomaan Kiinasta, niin se on niin kuin tämmöisen autonvalmistajan näkökulmasta 40% auton arvosta on niin kuin jonkun muun kuin heidän omissa käsissään, jotenka siinä on
teollisuuspoliittisesti ja niin kuin kansantaloustasollakin siinä on niin kuin tosi paljon pelissä. Ja se musta selittää se, että miksi on lähdetty niin kuin järein toimenpiteen synnyttää Eurooppaan akkuteollisuutta. Ja tuon voi oikeastaan jatkaa sinne autoteollisuuteen myös, että siellä on niin kuin tosi kireet ne CO2 eli hiilidioksidirajat ja muut. Sehän pakotti oikeastaan autovalmistajat sitten lähteä siihen niin kuin vakavasti mukaan. Ja nyt nähdään, mitä juuri tällä hetkellä tapahtuu, että raskaan liikenteen, raskaan kaluston, kuorma-autot ja rekat. Siellä on ollut itse asiassa aika väliä CO2-regulaatio, mutta nyt sitä ollaan kiristämässä ja tavallaan se, mikä tapahtuu vaikka kaupunkibusseille 10 vuotta sitten, niin nyt ollaan siinä lähtöpisteessä, että kuorma-autot ja rekat lähtee samalle linjalle. Että se on ihan välttämätön sen Euroopan tason regulaatio. Se on, sisämarkkina on niin suuri, että silloin se on ainut kanava, miten sillä saadaan se vaikuttavuus. Joo, kiitoksia. Itse olen yllättynyt useastakin asiasta, mutta se mikä on yllättänyt positiivisesti on se, että nämä 2010-luvun alun sähköautot, vaikka Nissan Leafit, niin ne ei ole, itse arvelin, että ne olisivat semmoisia niin kuin jälkimarkkinoilla 2-3 tonnin hintaisia, koska akku on aivan lopussa, mutta ei, 10 tonnilla niitä vielä myydään ja akussakin ei tietenkään ole uudenveroinen, mutta liikkuvat kuitenkin, eli tämä, että sähköauton akku on lopussa 7 vuoden päästä tai 8 vuoden päästä, niin nämä pelot on osoittautuneet turhiksi, eli kyllä ne vielä liikkuu. Koitin arvella myös tätä, niin kuin, että miten näiden autojen määrä kehittyy. Tuossa seuraavalla kalvolla on sitaatti, kirjoitin 2016, no esitelmissä ja sitten muutaman kolumninkin, mutta ton löysin helpoiten, toi on tommoinen vanha ja voisi sanoa vanhentunutkin. Tuo kirja on kirjoitettu silloin, kun oli vielä ne 5 sähköautomallia markkinoilla, niin siellä lopun pohdintakappaleessa arvelin, että myyntimäärät kasvaa tasaisesti niin, että vuonna 2025 yli puolet myytävistä henkilöautoista on täyssähköisiä. No, tähän ollaan näillä kasvuprosenteilla menossa, että jos nyt jo 2023 on 1/3 ja Norjassa yli 80%, niin siihen se menee Suomessakin. Ja saa nähdä, että miten ne tarkalleen menee ja paljonko on sitten 2030, että onko 700 000 vai 900 000, mutta sinne niille paikkeille se näyttäisi menevän tällä hetkellä. Muistutan sitten vielä sekä paikalla olijoita että etäkuuntelijoita tästä viestiseinästä. Tänne on tullut jo useampi hyvä kysymys, jota meillä on täällä listalla jo keskusteltavana vähän myöhemmin, eli akkujen valmistuksesta ja kierrätyksestä ja sitten vetyauton kehitysnäkymistä löytyy. Ja sitten kommentti, ladattava long range hybridi paras talvella, ei mene lämmöt hukkaan ja loput toimintasäde kesken, juuri näin. Eli ladattava hybridi, jos siinä on riittävän iso akku ja se todella toimii myös talvella. Jotkut etenkin tämmöiset vanhemmat ladattavat hybridit, niin voi olla niin, että valmistaja on päättänyt, että jos on riittävän kylmää, niin tämä koko sähköajo ei onnistu, mutta sitten jos on hyvin suunniteltu ladattava hybridi, niin pystyy päivittäiset ajot hoitamaan myös talvella sillä akkusähköllä, ja sitten jos haluaa ajaa mökille 800 kilometriä yhtä soittoa, niin sekin onnistuu sitten ilman turhia latauspysähdyksiä. Eli siitä käyttötarpeesta kannattaa aina lähteä, että millainen auto sopii minulle. Palataan noihin muihin kysymyksiin kohta. Eli äsken puhuttiin menneistä yllätyksistä, mitkä ovat yllättäneet meidät. Seuraavaksi tämä on kompa tavallaan, koska jos joku asia on täysin yllättävä, niin eihän sitä voi vielä tietää, mutta mistä uskotte, että muut yllättyvät tässä seuraavan 10 vuoden sisällä? Eli kun liikenne sähköistyy, niin mitä yllättävää tapahtuu, mikä teidän mielestä on sellainen, että ei teitä yllätä, mutta todennäköisesti muut yllättää, jos ei muuta, niin ainakin poliitikot yllättää. Mitä sellaista voisi tapahtua? Tuossa on kyllä niin monta tasoa, millä kysymystä voi tarkastella, mutta yksi sellainen asia, mikä saattaa tulla vastaan niin kuin ehkä negatiivisena yllätyksenä, on tämä niin kuin hintaeroosio, eli tuo akkujen hintojen laskeminen. Se nostit ihan musta fiksulla tavalla siinä avauspuheenvuorossa se myös esiin, että jos nämä volyymit menee tosi lujaa ylöspäin, niin
on iso haaste, että pystytäänkö niin kuin sieltä niin kuin ylipäätään niitä akkuraaka-aineita nykyisellä akkuteknologialla riittävästi tarjoaa, niin saattaa tulla semmoinen asetelma, että se niin kuin tuo kennojen hinta lähteekin nouseen, mikä sitten tietenkin tulee merkittävästi hidastaa sitä niin kuin akkukysyntää, että tästä voi tulla sellainen niin kuin ehkä odottamaton hidastuminen myöskin, mutta tämä nyt on ehkä tämmöinen välitön heitto, tuolla on varmaan syvällisempiä analyysejä tarjolla myös. Miten on? Löytyykö syvällisempiä analyysejä? Joo, samaa mieltä, että tuossa on monia tasoja. En ole varmaan, onko se niin yllättävää, mutta kyllä mä niin kuin ylipäätään liikenteen sähköistymisen niin kuin näen tai oikeastaan toivon, että se liittyy siihen isompaan energiamurrokseen, mikä tässä on myös käynnissä. Et nyt toistaiseksi ei ole kovin paljon niin kuin ainakaan yksityiskuluttajalle sitten nähtävillä tällaisia sähköauton akun hyödyntämistä vaikka omassa kotitaloudessa tai puhutaan vehicle to grid tai autosta verkkoon tai autosta kotiin tai muuta. Että niin kuin tämä energiajärjestelmä ja liikennejärjestelmä niin kuin liikkuu lähemmäksi toisiaan. Ja sieltä voi löytyä, niin kuin, ja toivottavasti löytyy uusia juttuja, mitä nyt ei vielä osata ehkä täysin hahmottaakaan. Liiketoimintamalleja ja muita. Ja toinen, ehkä jos tuosta akuista puhuttiin ja muuta, niin voi käydä niin, tai itse asiassa veikkaan, että nyt puhutaan tosi paljon litium-ionista tällä hetkellä. Mutta niin kuin tämä Jyrki otit jo vähän kiinni siitä, että lähteekö se, niin kuin, ainakin tämä hinnan aleneminen tasoittuu ja muuta, mutta lähteekö tämä meidän teknologiapaketti itse asiassa laajenemaan tai diversioitumaan niin, että sinne tulee niin kuin eri teknologioita eri käyttökohteisiin, ja tässä on nyt varmaan tämä liikenne- ja energiajärjestelmien stationäärinen varastointi mukana, että se liittyy siihen, että jos niin kuin nämä menee yhteen. Koska meidän on pakko saada niin kuin laajempi materiaali, raaka-aine, niin kuin varannot käyttöön ja muuta. Mä en tiedä, onko tämä sinänsä yllätystä, mutta tämmöistä niin kuin spekulointia siitä, että miten tämä voisi mennä. Joo, ei tuosta ainakaan ole liikaa puhuttu, eli sikäli voi olla yllättävää. Nimenomaan niin kuin, no oikeastaan veit niin kuin sanat suusta sinänsä, että toi just tuo vehicle to grid, mistä aika niin kuin, osa puhuu hyvin paljon ja sitten osa ehkä vähän vähätteleekin, ihan kaikilla, tai paljon on kuullut hyviä perusteluja sekä myötä että vastaan, mutta se, että meillä tulee olemaan niin kuin osana sähköverkkoa joskus tulevaisuudessa aikamoisia niin kuin puskurivarastoja, niin se saattaa tosiaan synnyttää uudenlaisia palveluita tai arvoketjuja tai muuta vastaavaa. Se on mun mielestä tosi mielenkiintoista, että miten sitä, siinä puhutaan niin kuin hajautetustakin järjestelmistä aika paljon ja niiden optimoinnista. Se on mun mielestä mielenkiintoista. Materiaalitekniikan kehitys, että sitten kun tullaan vaikka johonkin peak lithiumiin tai lähestytään sitä, niin sittenhän meillä pitää olla jo niitä muita. Ja sitten ihan hyvinkin semmoinen, en tiedä yllättävä, mutta että minkälainen on niinku tämä tulevaisuuden geopoliittinen kenttä. Että meillä on nyt niinku se öljyntuottajamaiden klikki, mikä heidän vaikutusvalta tulevaisuudessa on ja mitkä ne raaka-aineet on, mitkä meillä valikoituu sitä akkumateriaaleihin ja minkälaisia poliittisia tekijöitä siellä on. Ja minkälaisia kansainvälisiä jännitteitä tästä aiheutuuko. Ja Suomessa niin sanoisin, että esimerkiksi huoltovarmuus lisääntyy, koska me pystytään tuottamaan moninaisilla tavoilla sähköä. Ja sitten taas polttoaineiden tuottaminen on aika paljon rajatumpien niin kuin tahojen käsissä, niin kuin tälleen kansalaisen ajalta. Sitten ihan semmoinen black swan, mitä on tässä puhuttu, että miten niin kuin esimerkiksi aurinkomyrskyt, jotka tuhoaa niin kuin sähkölaitteita. Siihen nyt, no ei sitä polttoainettakaan kyllä pääse tankkaamaan, jos meillä sähköt menee. Että ei se niin kuin silleen, mutta tässä ihmiset ajattelee hyvin paljon erilaisia skenaarioita, mitä on. Näkisin ehkä ton niin kuin, just se materiaalitekniikka ja geopolitiikka on semmoisia, mitkä saattaa mennä ihan mihin tahansa suuntaan, että niillä on sitten omat kerrannaisvaikutuksensa. Kyllä. No, molemmat puhuitte ilmiöstä, jota varmaan kutsutaan hienosti sektori-integraatioksi myöskin. Mutta siis mä uskon, että siellä voi syntyä niinku aika jänniä uusia liiketoimintamalleja, uusia avauksia, että vaikka niinku itse omistaisin sähköauton, niin voi ehkä tehdä diilin, että vaikka sähköyhtiö omistaakin sen akun tyyppisesti, jolla sitten sillä sähköyhtiöllä on niinku semmoinen fliitti näitä akkuja, se pystyy toimimaan tasaamaan ja niin edelleen. Et siis tässä voi tulla niinku hyvin erityyppisiä toimijoita.
Ja sitten toinen geopolitiikka, niin joo, maailma valitettavasti on jakautumassa tämmöisiin niin kuin taloudellisiin blokkeihin ja Kiinan vaikutusvalta, sillä on aika vahva dominanssi tällä hetkellä, erityisesti akkumateriaaleissa, niin siellä voidaan niin kuin ruuvia kyllä kiristää sillä tavalla, että voi näkyä sitten tässä koko alan kehityksessäkin. Joo, itse olen ajatellut, että mitä voi käydä, niin on tämä vehicle to grid, paljon puhuttu, mutta harvoin nähty. Eli tämä, että voit syöttää sähköauton akusta sähköä myös verkkoon päin. Ja tässä näin autovalmistajat on lähteneet siitä, että se muunnos, kun akussa on tasasähköä ja sähköverkossa on vaihtosähköä, ja nyt tämmöinen joka maassa on erilaiset grid-koodit, eli mitä vaaditaan laitteelta, joka syöttää sähköverkkoon sähköä. Ja tämän takia autovalmistajalle helpointa on, jos siellä autossa ei ole tämmöistä taajuusmuuttajaa, joka pystyy syöttämään akkusähköä verkkoon päin. Eli tällä hetkellä näyttää siltä, että tämä vehicle to grid toteutuu sillä tavalla, että siellä tasasähkölatauspistokkeella, eli tällä niin sanotulla pikalatausliittimellä tehdään tämä vehicle to grid-toiminto. Tällä hetkellä ne laitteet maksaa 5-numeroisen summan, siis tämmöinen DC-latausasema. Suomessa on muutama, nekin lähinnä koekäytössä. Niin nyt sitten, jos ihmiset innostuu tästä, että hei, halvan sitten kun tuulee paljon, niin ladataan akku täyteen melkein ilmaiseksi ja sitten myydään sitä verkkoon päin, kun on ydinvoimalan huoltokatko tai vastaavaa, niin tuleeko tästä seuraava tämmöinen jupina sitten, että kun on ensin laitettu taloyhtiön tämmöiset vaihtosähkölatauspisteet ja sitten vehicle to grid lyö 3 vuoden päästä läpi, niin sitten on, että hetkinen, nyt pitää taas ostaa uudet latauspisteet. Onneksi se kaapelointi ja tämä infra on osa sitä projektia, että ei se nyt niin kuin, että tonnin hintainen latauspiste vaihdetaan 3 tonnin hintaiseen, niin ei siitäkään niin kuin tykätä, mutta se ei ole mikään niin kuin posketon virheinvestointi tavallaan. Ja nämä tuotteet puuttuu tällä hetkellä markkinasta käytännössä kokonaan. Kyllä. Ja muuta. Mutta tässä nostan vielä yhden, että siinähän on niin kuin aurinkosähkö on varmaan yksi semmoinen nouseva energiatekniikka-trendi nyt, että Suomessa on tietysti erinomainen potentiaali tuulisähkölle, mutta aurinkosähkö on todennäköisesti se, jolla niin kuin se hintakehitys tulee menemään vielä alemmaksi. Missä niitä sitten valmistetaan, niin se on taas ehkä geopoliittinenkin kysymys ja muuta. Mutta aurinkopaneeli on tasasähkölaite ja sitten siellä saattaa löytyäkin yllättäviä synergioita vaikka kotitalouksissa ja muissa, että mihin kohtaan se AC/DC eli virranmuunnos laitetaan ja muuta. Että niin kuin tämän tyyppiset älykkäät kotitalouksien tai energiayhteisöjen tuotteet puuttuu. Et sieltä saattaisi löytyä aika paljonkin uutta vielä. No tuosta itse asiassa nyt kun puhuit siitä elinkaarimallista tai elinkaaresta, että ei nyt olekaan 10 tai 7 vuodessa mennyt ne ensimmäiset sähköautot ihan silpuksi vielä, että niillä voi ajaa, niin sitten myöskin toi, että mitä sitten, tuleeko tämmöisiä kotitalouksien niin kuin tasausvarastoja, eli puretaanko vaikka sähköautosta akut, jotka enää liikennekäyttöön kelpaa ja laitetaan jonkinlaisiin akkuvarastoihin, joko hajautetusti tai keskitetymmin, niin sen elinkaaren, ne uudet ratkaisut sieltä elinkaaresta myöskin saattaa tuottaa vielä lisää uusia palveluita, uusia liiketoimintamalleja, uusia arvoketjuja, jotka on osaltaan mielenkiintoisia. Tuo sektori-integraatio, niin kuin, no, tuntuu, että me puhutaan siitä koko ajan, eli mennään siihen suuntaan, että se ajoneuvo ei ole enää erotettavissa siitä energiaverkosta, jolloin sitten niin myöskin tämä niin kuin omistajuuden ja käyttöoikeuden keskustelu, mistä paljon puhutaan, niin on mielenkiintoinen ja nousee varmasti tapetille paljon enemmän kuin mitä nyt ehkä ajatellaan. Kyllä, ja sitten kun mennään esimerkiksi just aurinkosähkön hyödyntämistä, niin Suomi on pieni maa, ollaan pohjoisessa. Toki täällä aurinkosähkön tuottopotentiaali on sama kuin Pohjois-Saksassa, mikä on yllättävää, mutta se on tosiasia. Mutta sitten kun mennään tuonne oikeasti aurinkoisiin maahan, vaikka Espanjaan, niin siellähän voi esimerkiksi tapahtua niin, että ei tarvita sähköä. Tämä on nyt vähän varovainen pitää olla näiden puheiden kanssa, mutta tarvitseeko esimerkiksi omakotitalon, jos on tarpeeksi aurinkopaneeleja, niin tarvitseeko espanjalaisen omakotitalon kuulua sähköverkkoon ollenkaan vai riittääkö se, että siellä on sähköauto pihalla parkissa, päivällä ladataan akkuja ja sitten yöllä ilmastointi ja valaistus pelaa sitten tämän
sähköauton akun kanssa, niin tämmöinen voi olla yksi kehityssuunta. Mutta siinä on monennäköisiä haasteita matkalla, muun muassa poliittisia ja myöskin teknisiä. Eli jos ajatellaan, tekniikka on nyt hyvin pitkälti jo olemassa, mutta sitten kun mennään seuraavaan asiaan, eli mitä haasteita voi tulla vastaan, jos mennään tuonne muihin kuin teknisiin haasteisiin. Mitä muita kuin teknisiä haasteita sähköistyminen voi kohdata? Geopolitiikka on mainittu muutaman kerran. Mitä tällaisia muita haasteita kuin teknisiä voi tulla liikenteen sähköistymiskehityksellä? EUhan on nyt laatinut tämmöisen tosin kunnianhimoisen akkuasetuksen, mikä taitaa itse asiassa olla nyt ihan lopullisesti hyväksytty näiden eri elinten keskinäisessä prosessissa. Siinä on tosi niin kuin semmoista, ja sanotaan sektorikohtaista regulaatiota ihan eri tavalla kuin me on tähän mennessä nähty yhtään missään. Uskon, että samantyyppistä niin kuin tuoteregulaatiota tulee varmaan moneen muuhunkin tuotteeseen matkan varrella, mutta että siellähän on niin kuin esimerkiksi kierrätysvaatimuksia, kierrätysmateriaalin edellytetään. Ja sitten siellä on esimerkiksi ensin pitää ruveta raportoimaan sen akun hiilijalanjälki, ja sitten tulee semmoisia niin kuin raja-arvoja, että minkä CO2-päästötason alle se akun valmistuksen pitää mennä, ja tätä voidaan ehkä kutsua myöskin tämmöiseksi niin kuin vihreäksi protektionismiksi, eli sillä voidaan edistää Euroopassa tapahtuvaa akkuvalmistusta, koska täällä pystytään akkuja valmistamaan vähemmällä päästöllä. Esimerkiksi Suomi on niin kuin erittäin hyvä akkujen valmistuksen maa, koska meillä on niin kuin hyvin alhainen päästöpitoisuus meidän sähkötuotannossa. Eli tässä voidaan työntää niin kuin kiinalaisia akkuja pois Euroopan markkinoilta. Eli tämmöinen, sitä nyt tiivistää, niin siis regulaatio voi merkittävällä tavalla ohjata, joko hidastaa, edistää, suosia, rajata tietyn tyyppisten ratkaisujen niin kuin yleistymistä. Mä voisin ehkä lisätä niin kuin pari juttua. Ensin niin kuin tekninen haaste on ehkä se niin kuin teknologinen skaalauskin, mutta se on muutakin. Ja siinähän me nähdään nyt, että siellä on oikeasti pullonkaula. Kuuluuko? Nyt. Eli miten markkina skaalautuu tai valmistus skaalautuu ja muuta, niin siellä nyt katsotaan, että tilausajat venyy ja toimitusajat venyy ja muuta, että se on niin kuin todella suuri, eikä pelkästään teollinen, vaan ehkä ihan yhteiskunnallinenkin haaste, työvoiman saatavuus ja muuta tällaisia, että siellä niin kuin, miten me saadaan koulutettua osaavaa työvoimaa niihin tehtaisiin koko arvoketjussa, niin tämän tyyppisiä haasteita varmaan siellä ainakin voi tulla vastaan. Kyllä, tähän väliin on pakko kommentoida, että ihan tuolla siis ei autoalalla, autojen valmistuksessa, vaan kiinteistöjen sähköistysalalla, eli nämä, jotka rakentaa nämä latauspisteet, niin siellä on työvoimapula, jonka yhtenä sitten juurisyynä on tämä, että sähköala ei ole se kaikista vetävin ala, jos ajatellaan nuorisoa, joka tekee koulutusvalintojaan. Ja sitten vielä jossain esimerkiksi nyt tuli Tampereelta uutisia, että siellä paikallisessa ammattikorkeakoulussa leikataan sähköalan koulutuksesta, niin mistä me ne osaajat revitään vielä, kun kyseessä on ala, jota ei voi niin kuin viikon pikakoulutuksella tehdä, vaan tuommoiselle perusasentajallekin niin vaatimuksena on vähintään 3 vuoden ammattitutkinto ja vuosityökokemusta, niin siinä tulee olemaan yksi haaste, mistä saadaan tekijät. Joo, ihan siis semmoisia, tai sanotaan, että mä näen niin tämän sähköistymisen kehittymisen sillä lailla, että se on niin kuin alamäkeen tönästy iso lumipallo alpeille, että kyllähän se niin kuin menee kuin junaraiteella eteenpäin. Että sitten tulee näitä tämmöisiä ehkä stoppeja, tulee joku tekijäpula on erittäin hyvä, tai sitten materiaalin saatavuudessa joku ongelma, mutta ne on niin kuin väliaikaisia haasteita jossain määrin. Siihen voi pienempiä juttuja, vaikkapa niin kuin lobbaus
voi olla yksi juttu, että keksitäänkin, että poliittiset tuulet muuttuu hyvin voimakkaasti siten, että ajatellaankin, että no vedetään vähän jarrusta ja katsotaan puupellettiautot ja niin kuin radioaktiiviset patterit tyyppisesti, niin kuin aivan älytöntä kuluttajatrendit jossain määrin. Ihan oikeastaan jo se, että miten vaikkapa kaupungistuminen, me nähtiin aika hyvin tuossa Palkeissa, että noin 4/5 henkilöistä ei niin kuin hanki ajoneuvoa, ja todennäköisesti niin kuin sanoit, niin johtuu tästä Helsingin keskeisyydestä, niin semmoinen trendi, että miten se liikkuminen niin kuin yleisesti ottaen tulee niin kuin tulevaisuudessa menemään, niin se saattaa ehkä vaikuttaa jotenkin vaikkapa uusien autojen myyntimäärään, mutta ei se nyt sitten niin kuin sen suhteellisen osuuden muutokseen tule merkittävästi vaikuttaa. Mulla on sellainen sanonta, että loppujen lopuksi kaikki liikennejärjestelmät redusoituu joko polkupyörään tai junaan, ja toivoisin, että enemmän polkupyörään, koska se on kansantaloudellisesti parempi, kun liikutaan lihasvoimalla, mutta henkilöautoista tuskin päästään ikinä eroon, niin on ihan oikein hyvä ratkaisu moneen paikkaan, niin kyllä se sähköistyminen niin kuin on aika vääjäämätöntä tässä keskipitkällä aikavälillä. Geopolitiikka totta kai, siitähän nyt ollaan puhuttu, että tämä Ukrainan sota oli mun mielestä silleen hyvä esimerkki, että ei nyt ehkä ihan 2-3 vuotta sitten ollut ajatuksissa, että A, tämmöinen tapahtuu ja B, minkälaisia vaikutuksia tällä on asioihin X, Y, Z, korona toinen, niin tämmöisiä niin kuin puolimustia joutsenia, harmaita joutsenia, niin niitähän nyt voi sitten tulla. Kyllä. Joo, erinomaisia. Koronasta yksi, siis taudit on aina inhottavia, seuraukset on inhottavia, mutta jos hakee jotain positiivista, niin kaikki osaa nykyään käyttää näitä etätyövälineitä, että se oli, ennen meni aina, jos silloin harvoin kun oli etäpalaveri, niin meni eka 15 minuuttia siihen, kun säädettiin, että miten tämä nyt toimii. Otetaan välillä noita viestiseinän kysymyksiä. Sieltä on tullut, tästä Oskari mainitsikin, että tämä on niin kuin alamäkeen tönäisty kivi, että tuolla insinööri Miettinen kommentoi, että se korvaako sähkömoottori polttomoottorin henkilöajoneuvoissa on turha kysymys. Ajoneuvovalmistajat ovat tämän jo päättäneet. Kysymys on vain ajasta. Onko Suomella mahdollisuus tulla merkittäväksi akkuvalmistajaksi? Ja nyt sitten heitän palloa sinne päin. Joo, kiitos. Jos yhdellä sanalla vastaan, niin vastaan, että joo, on. Sitten jos sitä lähtee vähän analyyttisemmin käymään läpi, niin mehän on tehty tänne eteen töitä tässä matkan varrella paljon. Ja meillähän on siis näitä, me ollaan Euroopan EU-maista ainut, jolla on siis kaikkia näitä keskeisiä akkumineraaleja maaperässä, eli litiumia, kobolttia ja nikkeliä. Me ei yksinään pystytä tarjoamaan näitä raaka-aineita koko Euroopalle, eli ehkä jos kovasti pelkistää, niin oliko nyt niin päin, että nikkeliä on ehkä 5%, niin kuin jos koko Euroopan autokanta olisi sähköstä, niin siis se niihin akkuihin ja koboltti 10%, että luultavasti toisinpäin, mutta joka tapauksessa puhutaan, niin kuin, että me pystymme tuomaan osan siitä ratkaisusta, ja litiumiakin sitten ehkä siellä varmaan jossain 5% seutuvilla ehkä alle sen. Mutta eli me ollaan rakentamassa arvoketjua, siis raaka-aineet, sen jälkeen sitä jalostusta, eli siellä tehdään niin kuin akkukemikaaleja, se tehdään niin kuin prekursori, se tehdään katorimateriaalia. Näitä hankkeita meillä on putkessa ja osa on julkistettu ja osa on sitten keskustelujen alla. Sitten se, mistä ei ainakaan taida olla yhtään julkistusta, on niin kuin akkukenno, eli se kennovalmistus, eli se varsinainen akkuvalmistus. Sitten meillä on taas Valmet Automotiveilla on sitä niin kuin, moduulia ja akkupakettien valmistusta. Ja sitten on taas kierrätyspäässä Fortumilla on niin kuin kierrätysinvestointeja työn alle. Kyllä tässä meillä on aika kattavasti tähän arvoketjuun liittyen on aktiviteetteja. Okei, latausjärjestelmät tietenkin, toi Kempower on niin kuin kasvanut huikeata tahtia. Että kyllä siinä meillä on paljon mahdollisuuksia kyllä menestyä tässä. Kyllä. Sitten on toinen. En usko, että tekijöistä tulee olemaan puutetta, kuten kaikissa muissakin teknologia-aloissa. Tekijät tulee kyllä perässä, kun kyseessä on kuuma peruna. Joo, en tuohon varsinaisesti voi väittää vastaankaan. Pitää vaan ajoissa kommunikoida, että tämä on kuuma peruna. Joo, mä tähän nyt silleen, koska edustan kuitenkin sitä tahoa, joka tässä maassa ajoneuvoteknologiaa osaa kouluttaa jossain määrin, niin
niin en ihan 100% allekirjoita sitä, etteikö tekijöistä tulisi olemaan puutetta, ainakin jollain aikavälillä. Koulutuspolitiikka tulee 5-10 vuotta perässä teknologian niin kuin hypesykliä, tai ei edes hypesykliä, vaan kehityssykliä. Ja siitä sitten osaajien saaminen, niin kuin huippuosaajien saaminen työelämään, niin siinä vielä lisää 50 vuotta. Niin kyllä tässä jossain vaiheessa saattaa olla, että hyville tekijöille on kysyntää, mutta niin kuin kaikissa aloissa, jos ajatellaan ICT-alaa, koodaamista kaikkea, niin kyllähän niitä sitten löytyy jossain vaiheessa, kun vaan varsinkin teknologiassa, kun osataan maksaa palkkaa. Mutta sanotaan, että kyllä koulutuspuolella tehdään aika paljon työtä, että pysytään perässä, tai niin kuin pysytään ehkä edellä sitä perää. Juuri näin. Se saattaa tietysti olla aina vähän reaktiivista, tai onkin. Tässä kun samalla niin kun tavoitellaan isoja kansallisia uusia investointeja nouseville teollisuuden aloille, vetyakut ja uusiutuva energia on varmaan niin kuin tässä aihepiirissä 3 semmoista isoa, niin kyllähän se generoi sitten teollista tuotantoa ja muuta, niin siellä on aika paljon kaikkia tasoja valmistavaa henkilökuntaa, sitten insinööriä ja niin poispäin. Kyllä mä itse olen sitä mieltä, että kyllä tästä niin kuin akkupuolen osaamisesta on tällä hetkellä aika huutava pula. Siis en tarkoita pelkästään Suomessa. Northvoltin palkkalistoilta, että ollaanko se 120 vai 150 eri maan kansalaisia. Ne rekrytoi joka päivä 20-40 ihmistä, joka päivä. Niin se on, kyllä siellä haetaan talenttia eri puolilta maailmaa. Ja jos meillä tulisi että meille tulisi samantyyppinen Northvoltti, niin kyllä siinä olisi kissojen ja koirien kanssa kyllä saataisiin hakea sitä osaamista. Kyllä. Sitten on hyvä tekninen kysymys. Miksi akkuteknologiat eivät ole menneet nestekaasupullon vaihtomalliin? Eli ajat sähköauton akun tyhjäksi, sitten vanha tyhjä akku huoltoasemalle ja uusi tilalle. Itsekin osaan tähän vastata, mutta kysytäänkö panelisteilta? No, mulla kesti viimeksi grillin nestekaasupullon vaihdos 2 kuukautta, että mä pääsen siihen lähikaupalle sen vaihtaa, niin musta tuntuu, että se on ehkä aika lähellä sitä totuutta. Miksi se niin mennyt? Pistokkeesta tulee sähköä siihen autoon, niin. Ja kuitenkin ne rangeit nykyään aika hyvin. En tiedä, onhan tähän teknisiäkin ja niin kuin kustannustaloudellisiakin ratkaisuja, mutta itse en ainakaan semmoista autoa ostaisi. Joo. Et mennäänkö sitten automerkki- tai automallikohtaisiin akuvaihtoihin tai muuta, että sieltähän puuttuu koko se standardoiva kehikko. Et sitten jos me lähdettäisiin niin kuin sille polulle, että löytyy teollinen standardi ja muuten, meillä on sitten vielä hyvin paljon erilaisia ajoneuvoja, pakettia, henkilöautoja, kuorma-autoja, busseja ja muuta. Ja akkukehitys menee niin kuin sielläkin moneen suuntaan, että on cell to back tai cell to chassis, eli niin kuin jopa niin kuin ajoneuvon rakenteisiin integroituja akkumoduuleja. Se menee aika vaikeaksi sitten, jos lähdetään vaihtamaan sieltä. Eli täällä on niin kuin se isoin ongelma, mikä mä näen, että sieltä puuttuu se volyymi, eli käytännössä teollinen standardi, joka sen mahdollistaisi. Jollakin pikku niche-markkinoilla, niin kuin kevyissä polkupyörissä tai ajoneuvossa se voisi lähteä liikkeelle. Mä jotenkin, Mikko, muistan, että sä joku kuukausi jossain keskustelussa sanoit, että Japanissa jotain raskaan liikenteen niin kuin ratkaisuus olisi ollut tämmöinen testi taas, että voitaisiko mennä siis niin kuin vaihdettavia akkuja kautta. Ehkä mä muistan väärin. Siis onhan näitä, esimerkiksi NIO Kiinassa on niin kuin tätä konseptia ja muuta, että sitten he rakentaa käytännössä omat. Sehän menee energiabisnekseen se konsepti sitten niin kuin liiketoimintamallina. Ja tämä on varmaan muuten niitä yksi tällaisia nousevia tai yllätyksiä tai muuta, että mitä kaikkea ne liiketoimintamallit voi tuoda. Mutta käytännössä se on sitä akun liisausta liiketoimintana, että sitten siellä voi olla tämmöisiä isoja stationääribuffereita, jotka samalla toimii akun vaihtohubeina. Mutta se on sama kysymys kuin latausinfran rakentaminen, plus että se on vaan vähän kalliimpaa vielä, koska me tarvitaan aika laaja määrä ekstra akkuja siihen. Ja ne pitää jonkun omistaa ja investoida. Se, mitä mä ottaisin kuitenkin tuosta ideasta, on se, että ei nyt ehkä standardoida, että kaikille segmentin autoille on sama akku, mutta modulaarisuutta sinänsä tuoda sisään, että se on 40% ajoneuvon arvosta on akussa, jos se vaurioituu tai menee vanhaksi, niin kyllähän siellä alalla olisi hyvä olla enemmän, mutta enemmän modulaarisuutta tukevia standardeja, että voidaan se niin kuin elinkaari hanskata vähän pidemmälle
pidemmälle matkalle. Et sinänsä tuolta ajatuksessa on niinku paljon hyvää, mutta sitten varsinkin kun mennään siihen rakenne integroitu akku, niin sittenhän se on teknisesti voi olla mahdotonta. Itse asiassa tuoltakin voi löytyä sitten taas lisää kehityksiä. Puhutaan tämän niin sanottu second life tai akun uusiokäyttö tai muuta. Mitä modulaarisempi tai niin kuin skaalautuvampi, siellä on niin kuin tämmöisiä toistuvia elementtejä, niin se taas niin kuin pienentää sitä uudelleen niin kuin lisätyötä tai uudelleen konfigurointia, jos sitä ajoneuvoakkua käytetään jossakin muualla sen jälkeen, kun se ei enää kelpaa siihen niin kuin autokäyttöön. Kyllä, ja tuossa niin kuin niitä teknisiä syitä, jos miettii, niin sähköpolkupyörä oli hyvä esimerkki, koska se akku on käsin nosteltava, niin se on helppo vaihtaa. Se, mikä autoissa tekee sen niin kuin, ei mahdottomaksi, mutta taloudellisesti ei kannattavaksi, on se, että se vaatii sen akun vaihtoaseman, joka maksaa. Ja näitä kokeiluja kun on ollut, niin ei ihmiset ole oikein niitä joko tarvinneet tai halunneet käyttää. Eli kun tuommoinen sähköauton akku painaa muutamassa 100 kilosta reiluun 0,5 tonniin, niin siinä on monta juttua, mitä voi mennä pieleen, jos sen suunnittelee huonosti. Ja sitten kun siellä on vielä kilo hiekkaa välissä, niin se mikä toimii jossain oppilaslaboratoriossa, niin ei välttämättä toimi sitten, kun siellä on tavalliset ihmiset touhuamassa. Että jos katsoo, kuinka paljon jossain autopesulassa tai parkkihallissa näkyy kolhujen jälkiä, kun ei ole ihan osuttu sinne reikään, niin siitä voi päätellä, että miten haavoittuvainen tuommoinen systeemi voi olla. Että se kokoajapaino, jos se olisi semmoinen 20 kiloa ja mahtuu takakonttiin, niin silloin ehdottoman hyvä ajatus. Mutta markkinat näyttää, mitä tapahtuu, ja tuo standardointipuoli, akkujen korjaushan on semmoista askartelua kautta käsityötä, kun joka autovalmistajalla on erilainen, että milloin päästään siihen, että sä voihan niin kuin sen auton lyijyakun, niin kuin 12 voltin akun, niin senhän voi vaihtaa itse, ja sitten on eri merkkejä, mistä valita, niin milloin päästään samaan sähköautojen kanssa, että siellä on kutakuinkin standardoitu akkukotelo ja sitten sinne menee standardin mukaisia moduuleja, niin toivottavasti tämmöiseen päästään, mutta siinä on jonkun verran tekemistä. Sitten oli hyvä kysymys kanssa, että sähköverkko on haavoittuvainen Venäjän hyökätessä, mikä on nähty jo Ukrainassa, miten meillä voidaan suojautua. No toi on ehkä niin kuin, voi lähestyä moneltakin kantilta. Meillä oli viime vuonna sähköinsinöörit SIL ry järjestämisen sähköautonsa turvallisuustapahtuman, minkä tallenne on itse asiassa vieläkin verkossa sil.fi, ja Huoltovarmuuskeskuksen asiantuntija kertoi siellä tästäkin asiasta, koska se huoltovarmuuskin on osa kokonaisturvallisuutta. Niin sähköverkko, niin se on haavoittuvainen, toisaalta se on Ukrainassakin saatu toimimaan auttavasti, vaikka jatkuvasti tulee ohjusta taivaalta, ja siellä yhden uutisen luin, missä Ukrainaan on myyty, siellä on kuitenkin niin kuin ostettu sähköautoja, koska sähköä, vaikka polttoainetta säännöstellään, niin sitä voi hitaasti ladata jostain aurinkopaneeleista kuitenkin sitä sähköautoa, että se ei ole välttämättä huono asia huoltovarmuudelle. Ja jos ajatellaan koko yhteiskuntaa, niin autoilu on ehkä se pienin murhe siinä, jos sähköt katkeaa, että kriisiolosuhteissa, että sotilasajoneuvot ja muu on yksi asia, mitä varten polttoainetta pitää varastoida, mutta sitten tämä sähköverkon toiminta, niin moni juttu tulee isommaksi ongelmaksi ennen autoilua. Joo. Niin, tässä mun mielestä se Espanja-esimerkki, aurinkopaneelit ja sähköauto pihassa, niin sehän parantaa resilienssiä siinä, niin kuin vaikkapa kotitaloudessa tai rivitalossa tai muuta, mutta varmaan se niin kuin varsinainen haaste on sitten vaikkapa energiaintensiivinen teollisuus tai muuta. Sitten jos sieltä niin kuin siirtoverkko tai jakeluverkko kaatuu, niin sitten saattaa niin kuin siellä päässä tulla isompiakin ongelmia. Miten niiden varavoima on järjestetty, niin se on sitten taas toinen juttu. Kyllä. Jonkun verran, mitä Ukrainan kriisiin tutustunut, niin itse asiassa sähkö ja vaikka mobiiliviestintäverkko, niin ne on ollut jopa yllättävän resilienttejä. Että ennusteet ennen tämmöistä konfliktia, jos on peer-to-peer-tyyppinen tila ja varsinkin Venäjän kaltaisella sotilasdoktriinilla, niin oletus oli se, että mikään elektroni ei liiku mihinkään
että ainoa radioliikenne on niin sotilasviestintää, ja se ei nyt ole pitänyt tässä paikkaansa, kuten se ei ole pitänyt aikaisemmissakaan konflikteissa niin laajamittaisesti koko yhteiskunnan kannalta, että jos niin Venäjä käyttää 10 risteilyohjuksia siihen, eikä ne saa muutamien tuntien sähkökatkoksia, niin on se kyllä aika resilientti mun mielestä loppujen lopuksi. Ja nehän ihan tosissaan yrittää. Juuri näin. Juuri näin, ja sieltä tulee HDL. Tämä on ensimmäinen konflikti, mistä tulee semmoista videokuvaa, mikä näyttää siltä, että sitä ei ole kuvattu leivänpaahtimella. Eli siellä valokuituverkkoja korjataan henkensä kaupalla, ja siitä saisi varmaan yhden keskustelutilaisuuden siitäkin. Okei, mennään sitten. Täällä on taas tullut hyviä yleisökysymyksiä. Jatketaan itse asiassa näistä, koska siellä nyt tullaan tuohon akkupalojen sammuttamiseen. Siihen palataan pikkusen myöhemmin, mutta sitten otetaan vielä yksi tuosta, eli mitä muita mahdollisuuksia on energiavarastointiin perinteisen akun sijasta tulevaisuudessa. Eli jos ajatellaan kokonaisuutta eikä pelkkää autoa, niin mitäs vaihtoehtoja meillä on? Pumppuvoimalat, vety, mitä muuta? Synteettiset polttoaineet. Synteettiset polttoaineet. Sulasuoloratkaisut. Mä en tiedä, nyt ollaan ehkä, mä en ole energiatalousinsinööri, en tunne, että siellä ehkä. No pumppuvoimahan on varmaan nyt se, tai vesivoima sinänsä, että siellä on altaita ja muuta, mutta siihen kun lisätään pumppu. Niitä ei Suomessa toistaiseksi ole, mutta se on varmaan semmoinen hyötysuhteelta aika hyvä ja skaalautuva, että se varmaan kannattaa katsoa läpi ja muuta, mutta sitten mitenhän tuo perinteinen akku tässä nyt sitten ymmärretäänkin, että jos perinteinen akku voisi olla se lyijyakku, mutta sen lisäksi nyt on varmasti tulossa sitten litium-ioni tässä, että jos ajatellaan, että se on nyt alkaa olla sitä perinteistä ja muuta, niin sitten me varmaan niin kuin lähdetään sitten sinne stationäärisen varastoinnin suuntaan, että siellä on näitä seuraavan sukupolven teknologiat, on toki virtausakkuja, eri kemioita, siellä on vaikkapa natriumiin pohjautuvia teknologioita, rikki ja muuta. Että kyllä täältä löytyy varmaan sitten ratkaisuja, mutta miten ne pystyy vastaamaan siihen ison kuvan niin kuin haasteeseen, niin se on jää nähtäväksi. Varmasti se menee aika kauan, mutta varmaan voi todeta, että niin kuin selkeästi suurin määrä verkkoon kytkettyjä akkuja tällä vuosikymmenellä ainakin tulee ylivoimaisesti olemaan sähköautoissa. Että se, mitä puhuttiin vehicle to grid tai niin kuin tästä älykkäästä, sen kapasiteetin hyödyntämisestä myös niin kuin energiavarastointi laajemmassa, kysyntäjousto tai sitten jopa niin kuin muuta, niin varmaan sieltä kannattaa hakea sitä lisää tuon niin kuin pumpatun veden lisäksi. Kyllä, tästä päästään sujuvasti seuraavaan paneelikysymykseen, eli vetyautoihin. Siitä tuolla jo kommentoitiinkin. Eli vetyauto on siis, sekin on sähköauto, mutta siinä sen ison useiden kymmenien kilowattituntien kokoinen litium-ioniakku on korvattu polttokennolla. Eli siellä on vetypolttokenno ja siellä sitten siellä on pieni akku joka tapauksessa, että se systeemi saadaan käyntiin ja sitä polttokennoa ei kannata mitottaa vaikka rekan ohituksiin, vaan senkin takia siellä pitää olla tommoinen 1 tai 2 tai vähän suurempi kilowattitunnin akku. Mutta korvaako polttokenno polttomoottorin raskaassa liikenteessä vai hoidetaanko sekin akkusähköllä? Entä henkilöautoissa? Vetyhenkilöautojahan saa kaupasta. Semmoista olisi kiva kokeilla, mutta enpäs kokeile, koska ei sitä saa tankattua missään tällä hetkellä, ainakaan Etelä-Suomessa. Miten on? Onko vedyssä järkeä henkilöautoissa, entä raskaassa liikenteessä? Ja nyt täällä on paljon minua parempia asiantuntijoita tässä vetyasiassa, eli annan puheenvuoron teille. Tuolla on ehkä teknistä osaamista paljon enemmän kuin mulla, mutta tämä on tietenkin sellainen hetki, että nyt jos antaa kategorisia vastauksia, sitten 10 vuoden päästä pistetään tilille. Siitä huolimatta ehkä rohkenisin kyseenalaistaa erityisesti tuo henkilöautoratkaisun, että kuitenkin tämä vetykonversiossa siis se hyötysuhteet on sen verran alhaisia, että niinku itse on vaikea niinku nähdä, mikä logiikka siinä olisi. Sitten se raskas liikenne on musta niinku relevantimpi käyttökohde sitten vetyratkaisuille ja tullaan siihen, että jos ne akkujen painot on niin
suuria tuossa tuommoisessa rekkaliikenteessä ja sitten siellä taas niin kun akkujen latausajat, jos ne on pitkiä, niin tulee niin kun, se ei saada niin kun, tavalla maksimaalista niin kun 247-tyyppisesti hyödynnettyä sitä kalustoa, niin siinä näkisin, että siellä niin kun vedyllä on sitä kautta mahdollisesti roolinsa, mutta mites muut? Mä en usko, että se niin kuin vety- ja polttokenno korvaa sähköä. Et siinä tulee just nämä niin kuin perushaasteet on se, että se, niin kuin, jos ajatellaan, että se primäärinen energianlähde on vaikkapa uusiutuva tuulivoimasähkö tai aurinkosähkö, niin se hyötysuhde on vaan todella paljon huonompi. Siellä on niin kuin tekijällä se on samaa luokkaa kuin polttomoottoriketjussa se vety- ja polttokenno. Eli siinä menetetään niin paljon sitä arvokasta uusiutuvaa energiaa, että se jo asettaa sen niin kuin vedy- ja polttokennon takamatkalle. Sitten meiltä puuttuu vetymarkkina. Me ei vielä tiedetä, millä hinnalla sitä saa. Tai sitten vedyjohdannaiset, nämä sähköpolttoaineet, onko ne sitten synteettistä metaania tai dieseliä tai ammoniakkia ja niin poispäin. Teollisuudessa sille saattaa olla kysyntää. Ja sitten kolmas haaste on se, että infra puuttuu. Eli sit meillä ei ole tällä hetkellä yhtäkään vetytankkausasemaa Suomessa. Nyt niitä on tosi tulossa, että siellähän sitten taas regulaatio, tämä AFIR-regulaatio ja muu, jotka niin kuin sitten osoittaa kyllä siihen suuntaan, niin se on ehkä ihan loogistakin, että nyt kun vihreän vedyn tuotantoa kuitenkin syntyy Suomeen, onko se sitten niin kuin teollisuuden tarpeisiin etupäässä tai alkuvaiheessa ainakin. Mutta miten pitkälle se pääsee sitten siinä liikennekontekstissa, niin mä komppaan kyllä Jyrkiä siinä, että mun paras veikkaus, että sille löytyy kohteet sieltä raskaan liikenteen niistä sovelluksista, mitkä on sitten siinä rajoilla, että miten pitkälle akkuratkaisulla päästään. Ja sitten siellä on joitakin muitakin niin kuin liikkeessä lataamista ja tämä akun ei kannata ehkä kokonaan unohtaa, että mun mielestä tämmöiset niin kuin rekat ja muut, siellä on paljon tilaa siellä vaikkapa perävaunujen sivuilla tai muuta, jotka saattaisi toimia ihan hyvin sinne niin kuin akunvaihtokonseptiin ja muuta. Me ei vielä tiedetä, miten tämä kehittyy, mutta se on mielenkiintoinen vuosikymmen tässä. Täytyy sanoa, että jos henkilöautos korvaa, niin jotain on mennyt, niin kuin tapahtunut. Hyvin jänniä asioita tapahtuu. Ja ihan niin kuin vetyinfra rakentamisesta, että jos me ajatellaan vetyasemaa, niin sinne vedetään samanlainen sähköputki, sähköinfra, joka voisi tuottaa pikalatausaseman akulle. Ja näin, että se on niin kuin hankala ehkä perustella itselleen, miksi henkilöautossa voisi tapahtua tämmöistä korvausta. Totta kai Japani on veikannut sitä hevosta ja siellä on menty infran puolelta ja Kaliforniassa on pitkään tehty sitä, että siellä on sitten se niin kuin ehkä ilmapiiri vähän erilainen, mutta vaikea nähdä, että sielläkään kovin pitkään ehkä niin kuin voittavana ratkaisuna se olisi. Raskaassa liikenteessä mäkin olisin sanonut niin kuin enemmällä varmuudella vielä pari vuotta sitten, että kyllä, että se on siellä on se vety niin kuin se juttu. Nyt ehkä viimeaikaiset kehitykset, että jos niin kuin Oulusta Helsinkiin voidaan ajaa käytännössä lepotaukojen puitteissa raskaalla kuorma-autolla niin kuin yhdellä latauksella, tai sillä niin saadaan se toteutettua se matka, niin se on jo sen verran pitkä säde, että se toteuttaa aika monta niin sanottua tehtävää. Eli kysyntä sitten muille ratkaisuille ehkä putoo vastaavasti. Ja nimenomaan tämmöisiä vähän eksoottisempia ja ehkä jo helpommin standardoitavissa olevia ratkaisuja, modulaariset akut ja vaihdettavat akut on siellä raskaassa liikenteessä. Et se, missä mä itse näen vedyn, että jos me ajatellaan, miksi me halutaan vetyä, on se, että me saadaan paljon energiaa siirrettyä nopeasti ja säilyttyä niin kuin staattisesti kohtuullisen helposti, ja sitten voidaan niin kuin tehdä sitä temporaalista siirtoa siitä primäärienergian tuotannosta, niin kun se on halpaa, niin silloin ehkä semmoiset paikat, missä se infrastruktuuri tarvitsee sen, tai se laite tarvitsee sen, että jotkut metsäkoneet ja ehkä niinku tämmöiset niinku off the grid -tyyppiset ratkaisut, ilmailu, kun sinne on hiton vaikea vetää kuparikaapelia tuonne taivaalle, ollaan tehty sitäkin, mutta toimii vähän huonommin pitkässä matkassa. Et tämmöisissä ratkaisuissa varmasti sitten se vety on ihan hyvinkin validi tulevaisuudessa, mutta no, katsotaan 10 vuoden päästä. Kyllä. Ollaan YouTubessa ja todetaan. Vetylentokoneitahan kehitetään kyllä kovaa vauhtia. Niistä tulee varmaan hieno tulipallo, kun ne
putoaa maahan. Todennäköisesti. Ja täällä joku kommentoi tämmöinen, että kannattanee säästää vety terästeollisuuden pelkistysprosessiin. Ja nyt tässä tullaan siihen, että kun vetyä voi käyttää tosi moneen paikkaan, ja minä esimerkiksi en ole teollisuuden pelkistysprosessien asiantuntija, niin on tosi vaikea lähteä arvailemaan, että mitä jos sitä vedystä saakin paremman hinnan sieltä teollisuudesta, että sitä yksinkertaisesti ole taloudellisesti järkevää laittaa auton tankkiin. Ja jos pystytään ajamaan akkusähköllä lepotaukojen puitteissa, eli aina kun kuski on tauolla, niin se auto on muutaman megawatin laturissa kiinni, niin silloin vety voi olla niin kuin jo lähtökohtaisesti taloudellisesti mahdoton ratkaisu liikenteeseen, mutta vetyrekkoja kehitetään. Henkilöautopuolella minäkään en usko, että siitä tulee mitenkään kannattavaa. Ja sitten tähän, että silloin kun sähkö on melkein ilmaista, kun tuulee paljon tai tulevaisuudessa paistaa aurinko paljon, niin kannattaako siitä sähköstä tehdä vetyä liikenteeseen vai sähköpolttoaineita, jolloin vanhemmallakin autolla voi sitten ajaa, että jos eihän nuo polttomoottoriautot mihinkään katoa, niin sitten voi siihen vanhaan Corollaan tankata sähköpolttoainetta, joka on tehty uusiutuvasta sähköstä. Hyötysuhteet mainittiin, niin vedyssä on siis se pääongelma liikennekäytössä on se, että vedyn tuotanto elektrolyysilla, niin hyötysuhde on 50% luokkaa, vähän yli voi olla, ja sitten taas kun se muutetaan takaisin sähköksi, niin siinä tulee toinen 50% häviö, eli silloin se putoaa sinne taloudelliselta järkevyydeltä, energiataloudelliselta järkevyydeltään polttomoottorin kanssa samaan kastiin. Sähköpolttoaineista, paljonko siellä on hyötysuhde, nyt en muista ulkoa, muistaako teistä kukaan. Sekään ei ole hyvä, mutta se on semmoinen kuitenkin, että ainakin jos sähkö on halpaa, niin kannattaa tehdä. Ja Oskarilla oli. No joo, tällainen Suomi-näkökulmasta ehkä ajattelee, että miksi vety voisi olla kiintoisa, on just oikeastaan se off-grid-ratkaisut. Me ollaan, jos mennään niin kuin maailmalle, niin me ollaan kuitenkin kohtuullisen hyviä vaikkapa metsäkoneiden ja kaivoskoneiden ja sitten ton panssaroidun ajoneuvokaluston valmistamisessa, niissä on niin kuin mun mielestä ihan, voi olla jopa validit use caseit. Mä saatan niin kuin monesti kuulostaa siltä, että mä jätän niin kuin vedyn omaan arvoonsa, mutta että sanoisin, että tutkimuskohteita ja ehkä jopa jossain määrin tuotekehityskohteita, niin voisi olla ihan mielenkiintoistakin tsekkaa, että miten se vety soveltuu tuommoisiin ratkaisuihin. Työkonesektori ehkä niin kokonaisuutena. Nimenomaan, työkonesektori. Ja merenkulku ei ole vielä mainittu, mutta siellähän on niin kuin valtavat haasteet siinä, että miten me korvataan se fossiilipohjainen. Onko se nyt sitten, siellä on varmaan vedyllä voi olla roolia, että jos siitä johdetaan vaikka ammoniakkia, ja se on tietysti myrkyllinen aine ja muuta, mutta kun se on teollisesti käsitelty ja muuta. Tai sitten metanoli voi olla toinen tämmöinen. Mikä niistä sitten on käytännössä parhaiten toteutettavissa sen jakeluinfra ja muun suhteen? Niin kyllä. Lähivuodet varmaan näyttää. Muut liikennemuodot, niistä saisi oman tilaisuutensa. Että mulla on se täällä viimeisenä korttina, että jos käy se klassinen, että ollaan valmiita liian aikaisin, niin täällä on sitten muut liikennemuodot. Mutta saanko vielä sanoa yksi näkökulma tuohon sun pohdintaan, että mikä on järkevää vedyn käyttöä, niin se on hyvä kysymys, mutta siis koko tämä niinku energiateollisuus, tai miksi sitä pitäisi kutsua, niin sillä on niin kuin vahva tämmöinen poliittinen ulottuvuus, että sitä pystytään niin kuin sillä regulaatiolla niin kuin ohjaamaan, että minkälaiset ratkaisut on kannattavia, mitkä on vähemmän kannattavia, että, niin kuin, että kun jos vedyn tuottaja tietenkin kohdistaa sen tarjonnan sinne, mistä se saa sen parhaan hinnan, niin oma ymmärrykseni tällä hetkellä on, että niin kuin nämä Suomessa työn alla olevat vetyhankkeet niin tähtää ennen kaikkea just sähköpolttoaineen käyttöön. Ja se on houkutteleva sen takia, että meillä on regulaatio, jossa meillä on tämmöinen sekoitevelvoite, että sinne pitää tulla niin kuin joku biokomponentti tai sähköpolttoainekomponentti. Eli sen sijaan, että se olisi niin kuin vaan ihan rautainen logiikka, että kannattaa käyttää tonne, niin siinä tulee se, että minkälaisia niin kuin tavoitteita asetetaan täällä niin kuin poliittisessa päätöksenteossa, niin sen mukaisesti tullaan tekemään niitä niin kuin valintoja siihen vedyn käyttöön liittyen. Kyllä, vielä Oskari. Pakko mainita tästä nimenomaisesta vähän ehkä hankalasta logiikasta on se, että Australiastahan laivataan
kivihiilellä tehtyä vetyä tankkerilaivalla Japaniin ja matkalla siitä häviää 1/3 taivaan tuuliin suurin piirtein. Ja se niin kuin kyseenalaisuus, että onko tämä nyt oikeasti kuinka hyvä niin kuin CO2-päästöjä, niin kyllä se Japanista toimii, mutta niin regulaatiolla voidaan aiheuttaa kaikennäköisiä jänniä ketjuja. Juuri näin. Se on Japanissa ilmeisesti siitä johtuu. Välillä on törmännyt tämmöiseen, että vetyä käytetään tämmöisenä keppihevosena siihen, että ei kannata tehdä meidän taloyhtiöön latauspisteitä, koska kohta tulee vetyautot. Väittäisin, että ei tule tapahtumaan ja tämän uskallan sanoa, vaikka tämä tallenne on vielä 10 vuoden päästä olemassa. Mutta mennään seuraavaan kysymykseen, eli taas tulevaisuuden ennustaminen on vaikeaa, mutta silti sitä saa yrittää. Mikä uusista akkutekniikoista, kun meillä kehitetään natrium-ioniakkua, kiinteän elektrolyytin akkua ja sitten litium-happiakkua, tai litium, mistä välillä puhutaan litium-ilma-akkuna, mutta oikea termi on litium-happiakku, niin mikä näistä, nyt on harmi kun ei ole ketään akkutekniikan professoria paikalla, yleensä ovat aika kiireisiä tällä hetkellä, niin mikä näistä uusista akkutekniikoista voisi olla käytössä 2030 vai mennäänkö vielä LiFePolla ja NMC-akuilla silloin? Tuossa edellisessä hommassa, niin siis Tekniikka-talouslehdessä, niin me tehtiin mun mielestä viikoittain sinne verkkosaitille juttu uudesta mullistavasta akkuteknologiasta. Muistan. Eli sitten se, että suurin osa niistä tietenkin karsiutuu jo matkalla pois, mutta se, että päädytään siihen vaiheeseen asti, että se on oikeasti niin kuin teollisen mittakaavan tuotantoon, niin se polku on niin kuin todella pitkä. Ja se on niin kuin, siis toihan on niin kuin tosi pääomavaltainen teollisuuden alue ylipäätään se, että niin kuin ne, vaikka kuinka mullistava ratkaisu löytyisi tänään, niin se, että se on niin kuin ison mittakaavan ratkaisuna niin kuin käytössä, niin se vie useita vuosia. Voi olla, että jos tänään keksitään jotain, että 2030 sillä on jo jonkin koko luokan merkitys niin kuin tuossa niin kuin teollisessa tuotannossa, mutta ei välttämättä edes silloin. Et siinä mielessä tämä on niin kuin hyvä ehkä muistaa, että nämä kaaret on tosi pitkiä. Kyllä, että näitä on niin kuin toistakymmentä, jos mennään tosi yksityiskohtiin, niin kymmeniä. On toistakymmentä pääominaisuutta, mitä niin kuin ajoneuvokäyttöön sopivalta akulta vaaditaan. Sen pitää kestää lataus- ja purkusyklejä, koko toiminta lämpötila-alue ja sitten sen pitää olla ladattavissa tietyllä virralla, purettavissa tietyllä virralla. Se ei saa painaa liikaa, se ei saa viedä liikaa tilaa ja sitten voi olla, että sen pitää olla halpa ja voi olla, että joku akkutekniikka täyttää nämä kaikki ja tuossa ei ollut vielä kaikki, niin voi olla, että joku tekniikka täyttää nämä kaikki ominaisuudet hienosti, mutta sitten se onkin semmoinen, että se kestää 30 täyttä lataus- ja purkusykliä. Että se kaatuu, tai sitten se on semmoinen, että pieni kolari, niin se syttyy palamaan, niin se voi kaatua johonkin yhteen pikkuominaisuuteen. Joo, tuo on just noin, että se labrasta on todella pitkä matka siihen teollisesti relevanttiin. Ja niin kuin jos sähköautosta puhutaan, niin siihen akustoon, joka sitten on oikeasti siellä niin kuin ajoneuvon kyydissä ja mukana. Kyllä mä itse odottaisin, että näitä kiinteän elektrolyytiakkuja, se on niin kuin se seuraava, joka lähtee nyt kilpailemaan sitten tässä lähivuosina. Siellä on tänä ja ensi vuonna jo tulee ensimmäisiltä valmistajilta teollisen skaalan kiinteälompodon tai kiinteän elektrolyytin akkuja. Sitten mihin hintaan se pääsee, siinä se kysymys on, mutta se niin kuin perinteinen ajomatka, ahdistus tai muuta, niin kyllä se tavallaan se yksi tuotekehityksen päälinja ja sähköautoissa on. Lähettimen vaihto. Loppuko akku? Joo. Mä tässä akun vaihdon aikana niin otan, että 7 vuotta on niin lyhyt aika, että niin kuin herrat on tuossa sanonut, niin mullistavaa muutosta. Niin kuin, prosentin kymmenyksiä prosentteja saatetaan nähdä siellä 7 vuoden päästä, jotka ei ole niin kuin litiumpohjaisia, mutta niin kuin tässä on puhuttu, niin kun se koko teollisuus on nyt polkastu käyntiin tyhjästä, niin se on aika pitkälle lähtenyt myös sieltä litium tavallaan teollisuudesta myöskin, että miten sitten siihen muuhun teollisuuteen vaikkapa nämä kiinteä solid state akut istuu, niin se voi olla aika pitkä sykli. Sori, että mä puhuin päälle. Ei mitään, mutta hävisi mikki.
Ja se varmaan oli siinä, kyllähän siis ne solid stateitkin, ne on litiumpohjaisia kemioita ja muuta, että se on käytännössä siellä vaan sitten vaihdetaan yksi elektrodi ja elektrolyytti ja tyyppi ja muuta. Mutta se on niin kuin, mä näkisin se oikeastaan jatkumona. Tämähän tällaista ei niin kuin ole, nämä akkutekniikan kehitys on ollut katkestaan enemmänkin tämmöistä niin kuin jatkuvaa kehitystä. Kyllä, joo, pikkuhiljaa on kehittynyt ja minäkin tällä hetkellä just siis kun katsoo mitä on niin kuin valmistajat luvanneet, niin just nämä kiinteän elektrolyytin akut, niiden varaan minäkin veikkaisin, että nyt on jo niin kuin sillä asteella tuotekehitys, että muutaman vuoden päästä tulee valmiisiin autoihin ja sillä saavutetaan kiinteä elektrolyytti. Nykylitium-ioniakussa on nestemäinen elektrolyytti, eli siellä on litiumheksafluorofosfaattia liuotettu orgaaniseen liuottimeen, minkä seurauksena nämä on sitten palonarkoja, nämä akut muun muassa. Plus, että niitä ei voi pinota samalla tavalla sarjaan, niin kuin voidaan jotain, vaikka ajatellaan vanhaa tämmöistä sinkkihiilikolonnia tai kennoa, että neitä voidaan kytkeä, kun elektrolyytti on kiinteä, niin ei tarvitse enää niin kuin, tämä mekaniikkasuunnittelu ja tilanvienti on paljon pienempää, kun voidaan vaan pistää niin kuin pinkka niitä kennoja sarjaan, ei tarvitse erikseen johdottaa, plus sitten paloturvallisuus siihen päälle, niin saadaan paljon pienempi akku ja paloturvallisempi. Sen verran teknologiauskovainen mä haluan olla, että jostain tulee joku, sanotaan hiilipaheinen akku tai joku vastaava, joka kohtuullisen nopeasti kääntää niin kuin kelkan ja sitten päästään esimerkiksi, no en tiedä päästäänkö litiumin ongelmista koskaan tai pitkään aikaa, mutta jotenkin haluaisin, että sieltä tulisi se musta joutsen, joka olisi hyvin semmoinen yllättävä nopea muutos. Että en ehkä nyt usko, että 7 vuoden sisään tapahtuu näin, mutta on sitä tekniikan historiassa nähty hassumpiakin muutoksia. Kyllä, ja ne voi tulla hyvin puun takaa, ja sitten voi tulla hyvinkin monenlaisia sovelluksia juuri vaikka tähän energiamarkkinoille, jos akuista tulee pilkkahintaisia. Mutta tuosta paloturvallisuudesta päästään sitten seuraavaan asiaan, eli turvallisuusnäkökulmaan. Eli se on se, mistä niin kun aina kun jossain on autopalosta uutinen, tämä on mun harrastus, että jos jossain on autopalo-uutinen, niin lukijakommenttikenttä auki ja katson, että kuinka monennessa kommentissa mainitaan, että olikohan taas sähköauto, vaikka sähköautoja palaa hyvin harvoin, jopa jos otetaan huomioon niiden pieni määrä. Mutta sitten polttomoottoriautoista tiedetään, että yleensähän ne on vanhoja autoja, jotka palaa. Uudetkin voi syttyä, mutta se painottuu sinne iäkkäämpiin, eli kertyy jotain syttyvää moskaa kuumalle pinnalle tai sitten johtimien liitokset hapertuu ja hapettuu, niin siitä tulee autopaloja. Ja autopalojen syistä ei ole mitään tarkkaa tilastoa, että jos sulla 2 tonnin hinta, niin ammattilaisen tekemä sähköpalotutkinta maksaa 2 tonnia. Ja nyt jos sun 2 tonnin hintainen auto tai arvoinen auto palaa, niin ei vakuutusyhtiö halua maksaa sille yhtään mitään palotutkintaa, vaan se menee jätteen käsittelyyn. Mutta tämä tiedetään, että vanhempi auto syttyy todennäköisemmin. Mitäs sitten kun sähköautot on 20 vuoden ikäisiä, niin onko meillä sitten sähköautopaloepidemia? Sähköautopalohan ei ole muuten mitenkään radikaali juttu, mutta sen sammuttaminen on hidasta. Eli vettä vaaditaan 1000 litroja, että se saadaan se akku jäähtymään niin, että siellä tämä lämpöryntäysreaktio katkeaa kennosta kennoon. Ja sitten vielä tämä uudelleen syttymisriski on olemassa. Ja niitä siis, se on melkein enemmän sääntö kuin poikkeus, että se syttyy uudestaan se akku vielä palamaan, jos ei sitä jäähdytä tuntikaupalla. Mutta miten onko meillä, jos nykyään palaa henkilöautoja 1300 muistaakseni vuodessa, niin mitenkäs sitten, kun kaikki on sähköautoja, onko meillä sähköautopaloepidemia? Nämä jotenkin, siis samalla lailla ne johtimet siellä hapertuu ja näin päin pois niin voivat syttyä, mutta kyllä jotenkin näkisin, että kun meillä autokanta uudistuu, niin siellä on ehkä myös ajateltu paloturvallisuutta enemmän kuin 90-luvun Askonassa, että se ei välttämättä nyt epidemiaksi mene. Sähköpalo varmasti tulee olemaan, kun meillä akulliset
litium-ioni-akkulaitteet on nyt yleistynyt, niin niitähän tulee varmasti enemmän. Mä muistan joskus istuneeni erään Vesa Linja-ahon luennolla, missä hän sanoi, että se on ihan turha yrittää sammuttaa tuommoista akkua, että mieti, että älä polta muita asioita. Ja se on ehkä se, että niin kuin siihen yleiseen paloturvallisuuteen, että jos täällä nyt syttyy akku ja tämä tulee siihen autolautta juttuun myös. Jos meillä syttyy tulipalo, niin ehkä nyt annetaan sen sitten, että miten me voidaan hallitusti antaa palaa ilman, että kaikki muu palaa ympärillä, sprinkleröidit ja osastoinnit ja muut. Että kyllähän niin kuin vaikuttaa sitten moneen asiaan suunnittelussa ympärillä. Ja sitten vaikka nämä myrkylliset palokaasut, mikä on myös merkittävä juttu. Mutta toivoisin tälleen niin kuin autoinsinööritaustaisena, niin toivoisin, että me ollaan eläimenä sen verran fiksua, että ruvetaan oikeasti jo suunnitteluvaiheessa kiinnittää siihen huomiota. Että tuskin se sieltä akustosta lähtee se palo, mutta että jos se lähtee kojelaudasta, niin ei sitten ehkä se akkukaan lähtisi palamaan. Ja tämä on itse asiassa nykyisissä tyyppihyväksyntämääräyksissä aika hyvin otettu, tai siis tosi hyvin otettu huomioon, eli sitä akkua on hyvin vaikea saada ulkopuolisella lämmönlähteellä palamaan, että siellä esimerkiksi Stavangerin Stavangerin lentokentän pysäköintihallin palo, missä pari vuotta sitten tuhoutui satoja autoja, myös sähköautoja, niin siellä ei sammutusjätevesistä löytynyt litiumia, mikä viittaa siihen, että siellä yksikään niin kuin sähköauton akku ei palannut, vaikka ne autot paloivat. Eli se ulkopuolinen lämpö hyvin harvoin, koska ajatellaan paljonko tarvitset energiaa 500 kilogramman möykyn lämmittämiseen yli 100 asteeseen, että siellä voisi edes tapahtua mitään. Stavangerissakin, jos olisi ollut se sprinkleröinti, niin olisi palannut yksi auto todennäköisesti. Kyllä, tai sitten hätäpuhelu olisi soitettu aikaisemmin kuin 8 minuuttia palon syttymisestä. Eli siellä meni pieleen kaikki, niin kuin suuronnettomuuksissa yleensä. Joo. Näytit alkuvaiheessa sitä käyrää, miten akkujen hinta on laskenut. Niin varmaan samalla ajanjaksolla voidaan ihan turvallisesti sanoa, että niin kuin se teknologia on kehittynyt merkittävästi. Akkupakettia osataan paremmin suunnitella, valmistaa kustannustehokkaasti. Turvajärjestelmät, hallintajärjestelmät ja muut käytetyt materiaalit. Että varmaan on tehty yhtä paljon kehitystä sillä puolella, miten akkupakettia suunnitellaan, kun siinä hinnassa on näkynyt alennusta. Ja ne tietysti liittyy toinen toisiinsa. Että niin kuin se puolihan pitää olla. Nyt kun teknologia vakiintuu ja muuta, niin tämä niin kuin ennakoiva turvallisuus, niin mun mielestä sinne pitää satsata tosi paljon. Esimerkiksi niin kuin nämä peruslataus ja valvottu lataus. Että se sähköautokin on turvallisimmillaan silloin, kun se on oikeasti kiinni siitä valvovassa järjestelmässä, jolloin voidaan sitten ennakoivasti jo reagoida, jos siellä jotakin pialla. Joo, ja nämä niin kuin kaksi rakennuspaloa, mitä Suomessa on tullut sähköautoista, niin toinenhan oli tällainen, että siellä oli ihan siis asiallinen latausasema. Tämä oli viime marraskuussa oli tämmöinen, kun latausasema ihan asiallinen, auto ihan asiallinen, mutta sitten tämä latausaseman syöttö tuli Jakorasialta, missä oli huono liitos ja tästä lähti sitten rakennuspalo. Asukas huomasi sen heti, siis se oli 3 iltapäivällä, niin hän pääsi ensisammuttamaan sitä itse ja vältyttiin isommilta vahingoilta, mutta silti niin kuin vakuutusyhtiöille tuli korvattavaa. Mutta sitten oli toinen tapaus, missä vuonna 1978 rakennettu omakotitalo paloi täysin, kun asukas oli, talo ei ollut asuinkäytössä, mutta omakotitalo kuitenkin, niin asukas laittoi ladattavan hybridin jatkojohdon kanssa lataukseen ja sitten puolen tunnin päästä hän kuuli jotain rätinää ja oli jossain pihatöissä piharakennuksen toisella puolella ja sitten kuului rätinää ja huomasi, että talo palaa noin 2 metriä kertaa 2 metriä kokoisella alueella ja sitten oli jo myöhäistä, eli palokunta ehti paikalle, niin oli jo täyden palon vaiheessa. Ja nämä hienot turvajärjestelmät, mitä siellä on, niin ne ei auta, jos se syöttävä asennus on viallinen. Tai sitten tässä, kun käytettiin jatkojohtoa, se oli uusi Mersu, minkä omassa latausjohdossa on lämpötila-anturoitu pistotulppa. Mutta sitten jos siinä on jatkojohto välissä, niin silloin se ei havaitse sitä, että se seinäpistorasia kuumenee. Ja näistä aina, jos se on
tarkan palontutkinnan tekee tämä vakuutusyhtiö, ja jos et ole kyseisessä vakuutusyhtiössä sopivassa työtehtävässä, niin et niitä asiakirjoja pääse tutkimaan. Eli se on aina hyvä juttu, jos nämä menee oikeuteen, kun silloin pääsee plaraamaan niitä papereita, mutta tässä tapauksessa todennäköisesti ei. Mutta nämä on, niin kuin nyt on ollut 2, ja sitten kun näitä omia teessä itse viritelmiä tulee, niin tämä on sitten yksi juttu, mikä voi paloturvallisuuteen vaikuttaa, koska ei kotona mikään muu kuorma ota pitkäaikaista virtaa noin suurella teholla, tai niin pitkäaikaista virtaa noin pitkää aikaa joka päivä ja ympäri vuoden, kun sähköauton lataaminen. Mun yksinkertainen vastaus, mä todella toivon, että ei tule epidemiaa. Eikä mä ehkä usko, että epidemia tulee, mutta kyllä mä luulen, että me tullaan näkemään tässä vielä tässä sähköautojen niin kuin yleistymisen seurauksena sellaisia asioita, varmaan esimerkiksi just sähköautopaloja, joista tullaan keskustelemaan, jotka herättää niin kuin intohimoisia keskusteluja noilla chattipalstoilla, että kaikessa uuden teknologian synnyssä väistämättä tulee vastaan matkalla sellaisia asioita, joita ei osattu alkuvaiheessa ennakoida toivottavasti, ja olen ihan vakuuttunut, että nykyisin paremmin osataan ottaa kaikki asiat huomioon siis suunnitteluvaiheessa jo, mutta esimerkiksi vedyn osalta mä olen sitä mieltä, että meillä on vielä aika paljon semmoisia kysymyksiä, jotka meille tulee vastaan, joita me toistaiseksi ei ole niin kuin vielä osattu edes hahmottaa, ja se on sellainen oppimisprosessi ja väistämättä niin menee, mutta että toivottavasti niin kuin riittävän fiksusti osataan kuitenkin etukäteen hahmottaa ne vaikeat kysymykset. Kyllä. Oskar. 2 kysymystä, tai kommentteja kysymys. Miten on henkilöautopalojen lukumäärät vuosina mennyt? Sä tiedät ehkä siihen vastauksen. Se on pysynyt kohtuullisen samana niin kauan kuin muistan, koska sitten tässä tulee kaikkea tämmöistä pientä nyanssia, että autot on nykyään isompia, vaikka niin kuin tekniikka on parantunut, niin autot on nykyään isompia, niissä on enemmän sähkövehkeitä, enemmän liitoksia, myös enemmän palavaa muovia. Eli muistele mun ekaa autoa, eli vuoden 1982 Volkswagen Polo, niin ei siellä ollut paljon edes mitään, mikä palaa. Mutta se on jännä nähdä 10 vuoden päästä, että onko tuo lähtenyt muuttumaan. Kyllä, että lähteekö se kenties laskuun. Jos se on pysynyt samana nyt 50 vuotta, niin jännä nähdä, miten tämä uusi teknologia vaikuttaa siihen, että voi hyvinkin lähteä laskuun. Toivottavasti. Kyllä, toivottavasti käy näin. Sitten on näitä niin kauan kun ei ole niin kuin kunnollisia niin kuin selkokielisiä tai vähintään selväkielisiä niin kuin materiaaleja tavallisille ihmisille, niin tulee näitä sitten monennäköisiä patenttiratkaisuja ehdotellaan vaikkapa, että ei se sähköautopallo laivalla ole, että sen autonhan voi pudottaa sieltä mereen, vaikka niin jokainen, joka on merenkulun kanssa ollut tekemisissä, niin tietää, että voiko sieltä avata mitään, voiko keulaporttia avata, kun ollaan merellä, no ei voi. Ja sitten tämä, että no merenkulun palon, siellä oli kysymyskin tuosta, että miten autolautoilla, niin autolautoilla tämä on 2009 oli jo ensimmäinen tämmöinen sähköautopalo, ja siitä sitten merenkulkualalla tämä nousikin keskusteluun, että miten näitä käsitellään. Nyt tietysti enemmän kuin niitä autoja on paljon, niin olennaista siinä on se, että se palo pitää huomata heti, eli pitää olla valvontakamerat ja anturit, että jos se havaitaan heti, aloitetaan heti sen auton jäähdyttäminen ja estetään, että se ei leviä naapuriautoihin, niin se on ihan hallittavissa oleva tapahtuma siellä, että se pitää vaan huomata heti eikä sitten kun koko kansi palaa. Ja tästä on merenkulkualan useampi opinnäytetyö on tehty, varustamoilla tämä on otettu huomioon ja silloin joku oliko se, millä laivalla se oli joskus 2006-2007 oli tämmöinen isompi autokannen palo, niin siitä teki Otkes hienon raportin, niin se on aina autokansipalo, jos sitä ei havaita ajoissa, niin se on iso vaara ja sille ei ole merkitystä, onko se sähköauto vai ei, vaan päinvastoin sähköautopaloon siellä on rajaton saatavuus sammutusvedelle, sitä pumpataan suoraan merestä sammutusvettä. No sitten on kysymys, merkitsevä tekijä litium-ioniakkupaloissa on lämpökarkaaminen. Tulisiko suojautuminen rajoittaa vain riittävään suoja-aikaan henkilöriskin minimoimiseksi? Eli hyväksyä ympäristöhyödyt akun kautta kulkuvälinen omaisuusriskin kustannukset. Nyt mä ihan täysin saa kiinni tästä kysymyksestä. Tarkoitanko tässä sitä, että pitäisikö niinku odottaa näiden autojen yleistymistä
tai niin kuin vähän jarruttaa tätä sähköautoistumista, että saadaan niin kuin, tämä akku riittävän turvalliseksi. Mutta mä sanoisin, että kyllä nämä on riittävän turvallisia jo nyt, kun katsoo, kuinka vähän näitä paloja on ollut. Ja nekin yleensä, ei sieltä koko akku palaa. Esimerkiksi toi Suomen kuuluisin sähköautopalo, mikä oli Lahdessa, se Hyundai Kona Electric, Kona Electric paloi siellä, niin se oli tämä tyyppivika, mikä sen aiheutti, eli kennojen valmistusvirhe. No tuosta tyyppiviasta mä haluaisin ottaa kiinni, koska tuo epidemiahan on yleensä joku nopeasti roihahtava ja sitten niin kuin rajattu juttu, niin meillähän niin kuin ajoneuvotekniikan historiassa on jotain tämmöisiä Ford-pintoja ja muita vastaavia, jotka on niin kuin ollut suunnitteluteknisesti vaarallisia, niin sehän on se, mitä me voidaan nähdä, että tulee jostain joku huonosti suunniteltu, pääsee läpi markkinoille ja yhtäkkiä sitten huomataankin vaikka softapäivityksen jälkeen tai muuta vastaavaa, että oho, nyt meillä syttyikin 2,5 autoa viikossa palamaan. Kyllä. Et se on niinku ehkä mun nähdäkseni semmoinen suurin riski, mitä tässä voi tulla vastaan. Juuri näin, että meillä on joku eräautoja tai sitten tyritään softapäivitys niin, että ne rupeaa... Se vaatii jo yrittämistä, mutta kyllä, ihan mahdollista. Tai laadunvalvonta ei toimi. Laadunvalvonta ei toimi, että että kun katsoo, että missä tällä hetkellä niin kun tämmöinen epidemia on, niin jos olette seurannut uutisia New Yorkista, kun siellä on siis Yhdysvalloissa ihan peruspaloturvallisuus on, voisi sanoa Suomeen verrattuna suorastaan kammottava, eli niin kuin vanha kerrostalo, niin se voi palaa koko talo, jos niin siellä syttyy tulipaloja. Nyt kun siellä on sähköfillareille on tulossa, se ei ole vissiin vielä mennyt paikallisesta hallintoelimestä läpi, mutta on tulossa tämmöinen, että ei saa käyttää tai ei saa myydä muuta kuin näitä, missä on paikallisen UL, tämä standardointilaitos UL, mikä on niin kuin heidän vastaa meidän varmaan saksalaista VDEtä, niin jos ei ole UL:n testaama akku, niin ei saa myydä tämmöistä kevyttä sähkökulkinetta. Että siellä on useampi ihminen muun muassa kuollut näissä tulipaloissa, kun pieni kerrostaloasunto, sitten sähköfillarin akku tai potkulaudan akku palaa, niin se on täynnä savua, sä et pääse poistumaan sieltä ja sitten syttyy tulipalo, niin kuolee sinne tulipaloon yleensä palokaasuihin ja se voi levitä naapuriinkin. Niin tämä sähköauto ei pala sun makuuhuoneessa, että en olisi sen takia näistä huolissani. Okei, muita kommentteja turvallisuuteen. Pikkuhiljaa ruvetaan lopettelemaan, eli kello on varttia vaille ja tiedän kokemuksesta, että jos on niinku keskustelu täydessä vauhdissa minuuttia vaille, niin sen lopettaminen ei onnistu. Eli vielä voisi tässä loppuaika käyttää keskustella näitä yleisökysymyksiä ja sitten jos vielä innostutaan muista liikennemuodoista, eli just tämä sähköpotkulaudat, sähköfillarit, niin niillä on moniakin vaikutuksia. Yksi on tämä, että jos tekniikka on halpaa rimpulaa, Suomessahan vähän samanhenkistä meinasi tapahtua, oli näitä tämmöisiä leijulautoja ja tasapainoskoottereita. Jotkut uutisoi, että tasapainolaudat syttyy, mutta ei tasapainolauta mihinkään syty, se on semmoinen puinen kuntoiluväline, mutta tasapainoskootterit, niin tuossa 7 vuotta sitten oli muutama tämmöinen paloi olohuoneessa. Tukes puuttui siihen tosi tiukalla markkinavalvontakampanjalla, eli siellä oltiin hereillä ja sen jälkeen näitä ei ole sitten ollutkaan ainakaan kiusaksi asti. Muutama on toki vuodessa, aina se voi vikaantua. Mutta mitäköhän vielä tuosta niin muita liikennemuotoja. No sitten on tämä, että kaikki tämmöiset sähkökulkineet, niin miten ne vaikuttaa kansanterveyteen, kun ei enää kävellä tai mennä fillarilla, vaan lyhyet matkat, nuorisokin menee jollain sähköpotkulaudalla, niin missä kunnossa nämä kaverit on 70-vuotiaana? Onko siinä meidän seuraava epidemia? Joo, tämä aihe tästä ei-toivotusta kulkutapaisuuksien muutoksesta on semmoinen, mistä voisin parin päivän jo luennon pitää, että Kyllä. Miten se vaikuttaa. Se on hyvin laaja tekniikan ulkopuolelta kaupunkisuunnitteluun ja muuhun vastaavaan menevä aihe. Että, myöskin sanotaan, että mikromobiliteettiratkaisuja on demonisoitu aika paljon. Eli jos me puhutaan tämmöistä niin kuin viimeisen mailin ongelmasta,
niin hyvin useissa tilanteissa, missä nämä mikromobility-ratkaisut on tuotu kentälle, niin kokonaishyöty on kuitenkin jossain määrin plussa, koska ollaan sitten julkisen liikenteen verkon saavutettavissa ja sitten saatetaan korvata vaikkapa henkilöautomatkoja sillä ja no ei se sähköpotkulaudallakaan ajaminen nyt ihan sohvalla makoilua ole kuitenkaan. Et sit siinä on sit omat ongelmansa, akkupalot ja niin kuin henkilöturvallisuus ja muu vastaava, mutta kyllä näissä on niin kuin hyviäkin puolia näissä mikromobiliteettiratkaisuissa. Mä katselen näitä yleisöltä tulleita kysymyksiä, niin täällä on yksi ainakin tämä, että miksi bioetanoli jäi marginaaliin ja sähköistyminen nuputti sen kokonaan. Ympäristöhyödyt selkeät eikä olisi vaatinut suuria muutoksia. Joo, eli bioetanolilla, mitä etanolikonversion tekeminen maksaa alle tonnin, eli se vaatii vain sen anturin, polttoaineanturin ja tietysti kaikki vanhat letkut ei kestä sitä bioetanolia, mutta kuitenkin niin kuin hyvin suuri osa autoista on siihen konvertoitavissa, ei maksa paljon, ympäristöhyödyt selkeät eikä olisi vaatinut suuria muutoksia. Niin, mihinkäs tämä kaatui, bioetanoli? Sehän on edullista. Puhun ehkä pikkusen ohi oman ekspertiisini, mutta sen on ymmärrät käsitykseni, että tämä palautuu tuohon regulaatioon taas ja niin kuin siis EU-tasolla siis tätä biopohjaisen materiaalin käyttämistä polttoaineeksi. Katsotaan, että siihen sisältyy se riski, että se niin kuin, että jos se korvaa esimerkiksi ruoantuotantoa tai muuta tämmöistä niin kuin tärkeimpänä pidettyä niin kuin käyttökohdetta, niin sen takia, että se biomateriaali pitäisi olla sitten ihan takuun varmasti sellaista, missä ei ole niin kuin muuta niin kuin ns. Tärkeämpää käyttöä. Mutta niin kuin ylipäätään niin kuin Suomihan on pitänyt tämmöistä biokaasuja, niin kuin biopolttoaineiden niin kuin merkitystä ratkaisuna tärkeänä, mutta se musta on nyt törmännyt vähän niin kuin, vastatuuleen tuolla EU-tasolla, että sitä ei ole pidetty semmoisen niin kattavana vastauksena. Meniköhän oikein? No tuohon voi varmaan ehkä lisätä sen, että se niin kuin isossa kuvassa skaalautuvuus on kuitenkin rajallinen, että se miten saadaan kestävistä ja ennen kaikkea kestävistä lähtöaineista tehtyä biodiesel, Suomihan on biodieselmaa ja muuta, mutta se ja täällä on sitten jakeluvelvoitekin on niin kuin oma-aloitteisesti nostettu selkeästi korkeammaksi ja sillä on tietysti jotakin muitakin seurauksia, mutta niin kuin isossa kuvassa se haaste on se, että se raaka-aineen riittävyys ei skaalaudu kuitenkaan siihen mittaan, mitä tarvitaan sitten. Kyllä, että se on ekologista, jos se tehdään jäteliemistä ja jäteliemiä ei riitä kaikille. Tietenkin sitten, kun sähköautoja on paljon, niin voiko käydä niin, että tämä pelkät ne, joiden tarvitsee syystä tai toisesta ajaa polttomoottorilla, niin biopolttoaineet riittää heille komeasti. Regulaatiosta se on kiinni, miksei ne bioetanoli tullut, sanoisin, koska jos ajatellaan Brasiliaa, niin no okei, siellä ehkä ilmastokin on etanolipohjaiselle liikenteelle vähän suotuisampi, mutta kun siellä on lähdetty ohjaamaan sitä liikennettä tai liikenneteknologiaa siihen etanolin suuntaan silloin aikoinaan, niin se myös on otettu siellä sitten niin kuin isompaan rooliin. Jos se sama päätös olisi tehty täällä, niin olisi tietenkin ihan erinäköinen, mutta niin kuin perustelut siihen, miksei sitä tehty, niin tuli tuossa, että se maankäytön riskin, tai niin kuin ei toivottu maankäytön muutos myöskin. Niin menee varmaan vähän samaan sarjaan kuin palmuöljyn käyttö dieselin raaka-aineena. Et sitten siinä tulee nämä eettiset raaka-ainekysymykset aika vahva. Hyvä esimerkki siitä, että ei ole vain insinöörin ja tekniikan kokonaan ongelma mikään näistä. Kyllä, juuri näin. Ja sitten kun ei ole niin kuin, mikään laki ei velvoita kertomaan, niin kuin, että mistä ne on tehty, niin sitten siinä on tämmöistä, että onko se sitten niin ympäristöystävällistä. Mutta tästä tuleekin sitten loistava siirtymä tähän akkumineraalien louhimisen ja akkujen valmistamisen ympäristövaikutukset esimerkiksi verrattuna koko polttoaineen tuotantoketjuun. Eli ja miten nämä mineraalit sitten riittää. Niistähän löytyy ennusteita joka lähtöön ja tämä, että mikä riittää ja mikä ei, niin ainakin siis koboltin riittävyyden kanssa voi olla ongelmia. No kaikki akkukemiat ei käytä kobolttia, litiumrautafosfaattiakku esimerkiksi, mitä Tesla käyttää halvimmissa malleissa ja
käytetään noissa akkuporakoneissa ja muissa, missä niin kuin se koko ja paino ei ole se ykkösongelma, niin, ja se on myös hyvin turvallinen akkukemia, niin siellä litiumia, rautaa ja fosforia riittää maapallolla komeasti, että ei tarvita kobolttia eikä nikkeliä. Mutta mitenkä tämä, riittääkö akkumineraalit ja sitten mitä muita ongelmia, millaisia ympäristövaikutuksia sieltä tulee siihen akkuun? Sen tiedän, että se CO2-kuorma, mikä tulee valmistuksesta, niin on hyvin pieni, että se on pieni sen akun käytön aikaisista. Se on alle 10% sen koko niin kuin hiilirepusta. Joo. Mulla taas oli se muistikuva, että sanotaan, että niin kuin sähköauton valmistuksen ympäristökuormat, onko CO2-kuorma suhteessa toisen polttomoottoriauton, niin se on 6-kertainen. Eli se kuitenkin edellyttää, että sillä pitää ajaa vähän, kun niitä on mallinnettu aika paljon eri tavoin, mutta muutamia kymmeniä tuhansia kilometrejä ennen kuin se CO2 osalta ollaan tasapainossa niin kuin polttomoottorin ja sähköauton niin kuin CO2-päästöissä. Mutta sitten toi varsinainen kysymys, mikä tuossa screenillä näkyy, niin tästähän tämä GTK:n Bulas-proffalla tässä Simon jotakin, niin hän teki tosi dramaattisen semmoisen valtavan presentaation ja se oli niinku hurjaa luettavaa, koska siellähän todetaan justiinsa, että nämä ei tule millään tavalla riittää nämä maapallon mineraaliresurssit siihen, että jos tätä sähköistämistä viedään niinku ison mittakaavan ratkaisuna läpi. Mun mielestä se on ehkä pikkusen tullut toisen tyyppisiäkin kommentteja tähän samaan aiheeseen liittyen, että jotenkin ehkä tällä hetkellä oma tuntemus on se, että ennusteet ei ole ehkä täysin varmoja, että haasteita ihan varmasti on, ja sitten mitä niukemmaksi ne resurssit menee, niin sitä kalliimmaksi hinta tietenkin tulee, että siinä mielessä tämä on niin kuin ei ole pelkästään on-off, vaan niin tullaan sitten hakemaan vaihtoehtoisia ratkaisuja, jos jonkun saatavuus heikkenee. Ei ainakaan tämä mikään läpihuutojuttu, että kyllä tämä tulee olemaan relevantti kysymys. Toisaalta varmasti sen kierrätys tai back-end-puoli pitää saada hyvin hoidettua. Että sehän on tämmöinen lineaarinen kulutustalous, niin ei mun mielestä voi tulla tässä kysymykseen. Se vaatii taas, että tämä koko teollinen ketju etaploituu vielä lisää, että me saadaan oikeasti se kierrätys ja tuotteiden keräys ja elinkaarenhallinta kokonaisuutena haltuun. Ja mä en kyllä aliarvioisi sitäkään, että miten sieltä sitten löytyy uusia materiaaleja, korvaavia materiaaleja. Ja jos se diversifioituu tai hajautuu tämä teknologia ja samalla materiaali kysyntä useammille alueille, niin sekin saattaa auttaa tuossa. Joo, siis meidän täytyy nyt tehdä niitä päätöksiä, niitä ratkaisuja, jotka vaikuttaa 20-30 vuoden päähän tämän kiertotalouden näkökulmasta. Me ei voida olettaa tätä tämmöistä, että meillä on neitseellistä ainetta X määrä ja me halutaan käyttää sitä X määrää. Että se on pakko mennä siihen kiertotalousmalliin tässä. Kaikki mineraalit ja raaka-aineet, kun puhutaan riittävyydestä, niin oikeasti puhutaan saatavuudesta. Maapallolla vaikkapa nikkeliä on ääretön määrä, koska meidän koko maapallon ydin on tehty nikkelistä. Että jos me halutaan, myöskin hinta on äärettömän korkea. Niin kuin öljykriiseistä on nähty, niin ei se öljy lopu, vaikka niin monesti väitettäisikin, vaan sen saatavuuden ja siihen vaikuttaa enemmän poliittiset faktorit melkeinpä kuin sitten se, että mistä kentältä löytyy minkäkin verran. Se, että kun Kiina istuu monien akkumineraalien päällä, niin se on mielenkiintoinen kysymys, että miten se vaikuttaa tähän saatavuuteen ja sitä kautta riittävyyteen. Mutta mulla on takaraivossa ehkä myöskin semmoinen ajatus, että mä ehkä vähän jopa toivoisin, että litiumista tulisi kohta pieni pula, koska se saattaisi kiihdyttää sitä vaihtoehtoisten materiaalien kehittämistä aika paljonkin. En nyt, tämä on pikkasen pilkäs silmäkulmassa sanottu, mutta näin se menee. Kuinka varmoja ennusteet on, niin ei varmaan kovinkaan varmoa, kun joka toinen asiantuntija tuntuu sanovan vähän eri juttuja. Kyllä. Vielä siitä, kun Mikko no sitten on kiertotalouden on täsmälleen samaa mieltä, mutta sitten meillä alkaa jossain määrin tulla volyymitasolla
akkuja aika sitä 2030 niin takaisin. Ja sitten jos niihin tulee second life, niin voidaan ehkä ottaa 5 vuotta lisää ja 10 vuotta lisää. Että se, niin ja samaan aikaan siis se uusien akkujen tarve moninkertaistuu, niin se kierrätysmateriaaliosuus siitä raaka-aineen lähteenä niin pysyy kyllä valitettavasti tosi alhaisena pitkään. Eli se massa meidän pitää kuitenkin rakentaa se primääri raaka-aineen varassa ihan ensimmäisenä. Ja se on tietysti ihan hyvä tilanne, jos ne kestää, niin kuin se vanha Leafi vielä niin kuin potkii täysille ja muuta, että sehän on odotuksia parempi, että nyt mekin lasketaan näitä sähköauton elinkaarikustannuksia ja muita, niin siellä oletetaan monesti, että se on se 5 vuotta tai 7 vuotta tai muuta, mutta saatamme yllättyä positiivisesti ja se tarkoittaa tietysti sitä, että niitä niin kuin ensimmäisen kerran valmistettavia akkuja tarvitaan enemmän. Kyllä, meillä rupeaa aika loppumaan. Kiitos erinomaisesta keskustelusta. Tämä meni nopeammin, onneksi seurasin kelloa koko ajan, niin ei käynyt vahinkoja. Ehdittiin käydä kaikki kysymykset, yleisökysymyksistä, semmoiset, mitkä oli. Nyt jos joku on jäänyt vastaamatta, niin se ei ole mielenosoitus, vaan ei ole vain huomattu tai on ollut paljon kysymyksiä, niin on paljon sitten keskustelua tullut tässä, mutta keskustelu jatkukoon. Meidän kaikkien onko tämä viestiseinä taitaa jäädä pyörimään vielä, että tuolla voi kysellä ja siellä joku mainostaa latausratkaisujakin, siitä vaan minua ei ainakaan haittaa, jos on insinööri ja jäsen, eikö vaan? Okei, mutta kiitoksia kaikille ja noustaanko vielä lopuksi seisomaan ja kiitos yleisölle, mahtavia kysymyksiä tullut kaikilta ja Hasja täältä tulee. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos kaikille seuraajille siellä ruutujen ääressä ja paikan päällä. Erinomaisia kysymyksiä. Keskustelu jatkukoon. Näitä samanlaisia tapahtumia varmasti on tulossa tulevaisuudessa vaikka kuinka paljon, koska aihe on ajankohtainen ja kysymyksiä, niin kuin nähtiin, niin tulee paljon. Niin kiitos oikein paljon osallistujille. Kiitos meidän mainioille panelisteille. Ei muuta kuin mukavaa iltaa ja jakakaa striimiä ja tallennetta aktiivisesti kollegoille ja ystävillenne. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.